nauhoitettu 14.6.2017. Minä olen Janne Mäkelä ja seurassani on Arto Alaspää. Olemme musiikkiarkiston tiloissa juttelemassa aiheesta nimellä lainsäädännön vaikutus musiikkikulttuurin Suomessa 70-luvulta 90-luvulle. No niin, eli tämä on tämmöinen hanke, jossa tutkitaan sitä lainsäädännön vaikutusta musiikkikulttuuriin. Ja tässä niin kuin tämmöisiä yleislinjoja hahmottelen alkuun. Ja olen listannut joitakin keskeisiä lakimuutoksia. Mennään niihin kohta. Mutta minua kiinnostaisi vähän kuulla ensin sun taustoistas. Mä nyt oon tietysti vähän onkinut jo tietoa ja tiedän sun urasi suunnilleen. Oikeustieteen kandista, AKT:n toiminnanjohtajaksi ja niin edelleen, luottamustoimet ja tällä tavalla. Mutta miten ihan siellä alkupäässä, miten sä päädyit yhdistämään nämä kaksi asiaa, lakiasiantuntemus ja musiikki? No se, että musiikkia mä oon tosiaan harrastanut pienestä lapsesta lähtien ja aluksi laulettiin Tierna poikki ja sitten tuli trumpetti aika nopeasti kuvaan mukaan ja tuossa myöskin 90-vuotiaana ja siitä eteenpäin sitten soitellut sitä. No sitten kuitenkin kodin kannustava lähtökohta oli se, että opiskellaan eteenpäin. Et hyvä tieto ja koulutuspohja antaa kuitenkin sitten valintoja elämälle huomattavasti enemmän. Ja sitä kautta sitten ylioppilasvaiheen jälkeen tuli sitten ammatinvalinta. Siinä vaiheessa en nähnyt vielä, että kun musiikista löytyisi ammatti. Mä en missään vaiheessa tavoitteena ollut ammattimuusikkous aidosti. Ja esimerkiksi haluan päästä Sibelius-akatemiaan. Toki opiskelin sitä johdonmukaisesti, mutta eniten learning by doing, eli soittamalla erilaisissa yhteyksissä. Koulubändeissä, niin Salonkin musiikkia kuin Dixielandia, tai myöskin Hämeessä seurakunnan soittaja poissa, jossa tuonne hidastempoiset virsit tulivat hyvin tutuiksi. Eli tämä oli siellä Hämeen... Tämä oli Hämeessä. Mä olin 19-vuotiaaksi asti asuin kotona Hämeessä Luolajassa, tai Vanajan kunta alun perin. Ja siellä oli tätä musiikkiharrastusta. Paljon koti oli hyvin musiikkiorientoitunut kaiken kaikkiaan. Ja no sitten tuli ylioppilasvuosi 65 ja sitten opiskelijalinjan valinta. Eka ajatus oli se, että mä olin käymässä hammaslääketieteen kokeissa, mutta musta ei sitten kuitenkaan hammaslääkäriä tullut. Mutta sitten samana kesänä ajattelin, että oikeustiede on sitten hyvä lähtökohta. Että vaikka en sen kummemmin miettinyt ikään kuin tuomariuraa, mutta tiesi, että oikeustieteen koulutus antaa valmiudet hyvin laaja-alaiseen ammatinvalintaan jatkossa, kun elämä kirkastuu. No sitten opiskelin alkuun musiikki vei koko ajan aika paljon aikaa. Mulla osakuntaelämässä, ylioppilaskunnan soittajissa soitin. Se oli täällä Helsingissä? Se oli Helsingissä joo, Helsingin yliopistossa. Ja YS:n riveissä soitin 5 vuotta Prokofjefia, Sibeliusta ja Sostakovitsia. Mutta myöskin sitten osakuntabändejä, me perustettiin osakunnassa, oli oma Hämeensuunnan soittajat, missä mä olin vastuutehtävissä ja perustamissa sitten. Myöskin tämmöisen seitsikkopohjaisen musiikin tekemisen, joka sitten johti Big Bandiin lopulta. Ja niiltä vuosilta sitten, silloin oli nuoria trumpetisti, eli aika vähän ja ylipäänsä kevyen musiikin kentällä. Ja silloin myöskin soul-musiikki toi tavallaan puhaltajit mukaan myöskin poppiin. Aivan. Ja sen tyyppinen tekeminen. Ja silloin osakuntatuttava Heikki Kasari, joka soitti jo Eero Jussi ja Boysien kanssa, niin sitten oli kertonut musta Jussille ja Eerolle, että tuommoinen torvesoitto voisi olla ihan kiva lisää tässä meidän Boyseissa. Ja silloin mä sitten lähdin tavallaan tähän niin kuin rahaa tienaavaan musiikkiin mukaan. Oli Eero ja Jussi ja Boysien kanssa. Se oli varmaan iso muutos, se oli kuitenkin tosi kuuluisa. Se oli kuitenkin ihan oikeasti joo, niin sitten kaikki fanilaumat alkoivat yllättää siinä vaiheessa. Ja sitä sitten riitti tätä opiskelun ohella musiikki jatkui sekä osakunnassa että YS:ssä, mutta erityisesti myöskin tuolla sitten konsertti- ja tanssilavoilla Eero ja Jussin kanssa. Ja sitten kun Eero ja Jussi päättivät sitten erkaannuttaa tiensä,
niin mä jatkoin sitten sen Jussi ja Boys kokoonpanossa, joka oli sitten tämä niin legendainen seitsemänhenkinen bändi, kolmen puhaltajan sektio, missä oli sitten Koiviston Seero tuli uutena mukaan. Ohilingin Matti tuli rumpuihin ja Virtasen Häkä oli bassossa. Se oli Jakola Antero tuli kitaraa. Se oli, ihan, ihan jo oikeata tekemistä. No sitten sitä kautta myöskin pikkuhiljaa, no tämäkin bändi loppui aikanaan, sitten tuli Karifaa Syndikaatti ja Explosion Brass itse asiassa, jonka kanssa me kierrettiin Tapani Kansan kanssa yksi vuosi, joka oli sitten jo neljän puhaltaja. Se oli Backlundin Kaitsu, Aallon, Jussi Honkasen, Paavo ja minä. Ja sitä kautta sitten Suomalainen Tanssikesä ja nimenomaan tanssiva yleisö tuli varsin tutuksi. No sitten tämä trompetistipuola vielä siinä vaiheessa niin myöskin vei mut jossain määrin jo studioihin soittamaan. Olin kuitenkin nuotilukutaitoinen, riittävän soittotaitoinen. Se oli opiskelu nuo itseksesi. Joo, kyllä mä, kyllä mä kävin musiikkiopistossa Hämeenässä aluksi pianoa, mutta sit, sitten myöskin trumpettia, mutta hyvin pitkälle tämmöinen tosiaan learning by doing, että itse tekemällä työtä asian eteen. No sitten tuli näitä musiikkilinjaa edelleen, niin radion tanssibändi toimi silloin aktiivisesti ja silloin kuukausittaisiin kantanauhoituksiin me alettiin sitten pyytää mukaan trumpettisektioon. Sitten tuli myöskin ravintola-show-musiikki. Linna vali Eskon kanssa, mä olin näissä Morten Show-showissa Adlonin systeemissä pari eri kertaa. Syksyn showissa ja sitten myöskin Karula ja Ranisen kanssa Adlonissa ja kaivohuoneella. Kevyen musiikin tekeminen, se on eri kanteeltaan tuli varsin tutuksi. No joo. Mä en näitä kaikkia oikeastaan tiennyt. Joo. Oma mielenkiintoinen rupeama oli sitten myöskin operettiteatteri teki My Fair Ladyn aikoinaan Kulttuuritalolle. Ja se on myöskin Linna oli Esko kokosi sinessä, mutta teatteribändi, missä me soitin kanssa, 80-näytöstä soitettiin My Fair Ladyä. Mutta kuitenkin tästä ammattilaisesta musiikin intensiteetistä huolimatta ja tekemisen intensiteetistä huolimatta jatkoon opiskelua, niin päädyin siihen, että on helpompi olla musiikkiharrastaja juristi kuin juridiikkaharrastaja muusikko. Tai jollain tavalla monipuolisempi mahdollisuutena. No sä valmistuit sitten. Mä valmistuin sitten 71. Joo. Ja siinäkin vaiheessa myös tekijäoikeudet, ne oli aika vähäinen osa itse asiassa koko siviilioikeudellisten opintosuuntausta. Että vaikka niiden painoarvo ei silloin vielä nähty. Siitä mäkin tein silloin ylemmät arvosanat, mä tein rikosoikeudesta, prosessioikeudesta ja työoikeudesta. Ja jopa jossain vaiheessa mietin sitten tutkijasuuntaa niillä sektoreilla. Ja olin valmistuttua, niin vähän aikaa olin kriminologisen tutkimuslaitoksen tutkijana. Eli jatkoin meidän tätä gradua sitten julkaisuksi sen kriminologisen tutkimuslaitoksen julkaisusarjassa. No sieltä sitten tämä juristisuunta lähti venemään, että mä sitten kaupunki tarvitsi kaupunkiviskaalia syyttäjiksi, tietysti virastuun oikeuksia. Mm-hmm. Silloin mä menin sitten kaupunkiviskaali Uskin virasijaiseksi. Hän oli virasijaislomalla silloin. Ja toimin Ranstavaakin nuorisosastolla, toimin syyttäjänä. Ja se on mielenkiintoista, että syytin samoja lapsia oikeudessa, joille soitin illalla Helsingin paviljongilla. Ai niin. No eipä siellä montaa tuttua kasvua sillä tavalla tullut. Mä olin siinä syyttäjävirassa sitten eri raastuva-osastolla koko kesä, että murhatkin on syytettynä. Ja elokuun lopulla mä olin sitten, tämä oli 72 elokuussa, niin olin sitten seuraavaa päivää valmistelu ja mentiin tulevan vaimoni kanssa, mentiin Lehtovaaraan juomaan iltasangrit kauniin elokuisen illan kunniaksi. Ja siellä törmättiin Veksi Salmeen, jonka mä tietysti tunsin Hämeenlinnan ajoilta. Ja siinä sitten Veksi ja Irvin
soittivat. Silloin tämä Irvine ei ollut vielä siinä vaiheessa kuvassa mukana tuossa palaverissa, mutta heille soitettiin, tai Irvine soittiin taksi, joka haki hänet Parolasta Helsinkiin, tai Helsingistä Parolaan takaisin. Ja tota, siinä se, kun juteltiin tunti puolitoista taksia odotellessa, niin no, niitä näitä. Niin sitten Veksi sanoi, että Juman kautta Arto, että sehän tota, juristi ja muusikko, että tota, mitä sä tuohon raastuussa luuhaat, tuohon päite. Ja tota. No, sen tiimolta niin ei mennyt montakaan päivää, kun sitten Finlevystä soitti Topi Kärjen sihteeri ja halusi pyytää mut kuultavaksi. Et silloin Topi Kärjen kanssa sitten pidettiin työpaikkahaastattelua, mietittiin, että olisiko mulla jotain käyttöä tai miten mä suhtautuisin musiikkitoimialaan, myöskin tuohon musiikkibisneksen puolella. Sitten samoilla rupeamilla sitten myöskin tapasin silloisen Finlevyn markkinointijohtaja Osmo Ruuskasen, jonka kanssa sitten visioitiin asiaa eteenpäin. Ja tiedossa oli, että siellä on tarve nimenomaan iskemäkustantamon puolella tuolle musiikkikorvalle, joka ostaisi oikeuksia niin kotimaasta kuin ulkomailtakin biiseihin. Silloin oli tämmöinen hysteria, vaan niin kuin aidosti semmoinen suomalaista tuotantoa kehittävä cover-vaihe käynnistymässä. Joo, kyllä, joo. Mä oon sitä jonkun verran joskus tutkinut. Joo. En tiedä tämän. Joo, mutta... Ja tota, silloin arvio oli se, että mun musiikkimaalla ja musiikin monipuolisella korvalla voisi olla käyttöä sillä sektorilla. Ja toisaalta se myöskin näköala oli se, että mä voin yhdistää muusikkoot, jos mä haluan, että mä voin tehdä puolipäivän hommaa tai niin kuin sitten työpiirtään sopii. Ja myöskin, että kun mä olin juristi, niin näköala oli se, että levytuotanto alkoi aika voimakkaasti kehittyä tuossa vaiheessa. Se oli kovassa kasvussa. Oli kovassa kasvussa, no. Ja lähdössä kasvuun. Ja, no, ja silloin tietysti nämä levytuotannon huoliherrat ja visionäärit ja tietysti näki, että tämmöinen laajempaa yhteisen edunvalvontaan on tarpeita. Silloin oli jo hieman esimerkiksi haisin näköala siihen, että muusikkojen kanssa oli neuvottelut aika hankalassa vaiheessa, joka sitten johtikin, niin tietysti kun studiotekniikka kehittyy myöskin tuotantotavoiltaansa, niin syntyy muusikkolakkoja. Tuli tämän tyyppisiä asioita, missä tämmöinen tavallaan toimialan kattava edustaminen on hyvä keskittää, eikä vaan niin, että yksittäinen levyyhtiön henkilö sitten tappelee kaikkien puolesta tai neuvottelee kaikkien puolesta. Ja sitten, että muutenkin tämmöisen toimialakehitystä lähtee seuraamaan ja sitten olemaan lobbarina, tiedottajana toimialan yleisestä kehityksestä. Joo, mennäänpäs tuohon ihan kohta. Mua kiinnostaisi tässä vaiheessa, ennen kuin ruvetaan AKT:tä, puhut varmaan siitä nyt tässä. Joo, se oli 3 vuotta tästä eteenpäin. Mutta tämä 72, joo, siinä oli se nousun vaihe. Toi olikin hyvä havainto. Oliko näitä lakimiehiä musiikkialalla siihen aikaan? Tiedätkö? Ei siellä ollut. Ei, ei siellä ollut, esimerkiksi levyyhtiössä ei ollut lakimiesvoimaa muita. Ja että toki sitten näin se teki aika niin Fatser oli isoin ja isoin. Sä tiedät kyllä sit jos siellä olisi ollut. Niin. Kyllä ei ollut, että myös Fatser käytti sitten ja näitä toimiala-asioita sitten kun hoidettiin toki jäsenetoimistojen välityksellä. Klaus Lagus oli tämä juristivoima, joka silloin keskittyi nimenomaan advokaattina muun tekemisensä ohella myöskin jossain määrin tekijäoikeusasioihin ja oli esimerkiksi Rooman sopimusneuvottelussa jo 5-6-luvun vaihteessa mukana Roger Lindbergin kanssa. Ja taas Fatserin omistaja Roger Lindberg on tämmöinen niin kuin yleisvisionääri kaikessa mukana, ja vaikka ei ollut lakimies, niin oli erittäin asiantunteva ja niin kuin eteenpäin asioita hoitava henkilö. Hän ymmärsi lakiasioiden kyllä päälle ja sen tärkeyden tässä. Ja sitten hän oli myöskin tietysti kontakti, oli totta kai silloin opetusministeri, joka vastasi tekijäoikeusasioista. Mm. Siellä Ragnar Meinander varsinkin oli sitten tämä ennen Jukka Liedestä hoitista puolta. Ragnar Meinander. Joo. Oli sitten tämä, ja Olli Närvä oli tämmöisiä kulttuuripoliitikkoja ja tekijäoikeusihmisiä sillä sektorilla, jotka sitten esimerkiksi Suomea edustivat suhteessa maailman henkisomaisuuden järjestöön, ja kun Rooman sopimusta valmisteltiin. Joo, palataan noin kohta.
Sä olit siellä Fazerilla, mutta tota, katsotaanpas nyt. Sä olit siellä sen koko 70-luvun melkein kustannuslakimiehenä. Joo, vaihtelevasti. Mä olin, alkuun mä olin aidosti ikään kuin iskelmä kustantamassa kustannuspäällikkönä. Tai eikö AETR vastaavana, repertuaarin sisäänostajana ja lanseeranajana. Ja siinähän tietysti työtehtävänä oli kuunnella ulkomaista aineistoa, kuunnella suomalaista uutta luotua säveltäjäaineistoa, osin myös tietysti sopimussäveltäjien tuotantoa. Ja sitten edistää niitä menekkiä etsimällä niille sopivia levyttäjiä. Silloin siihen työhön kuuluu paitsi tämä yhteydenpito tietysti tekijätahoihin, ulkomaisiin kustantajatahoihin ja sitä kautta osallistuminen tähän kansainvälistyvään ja kansainväliseen musiikkimarkkinaan, niin myöskin yhteydenpito levyyhtiöihin ja sen paitsi tietysti Finlevylle syöttäminen ja kun ykkösoptiona. Nimenomaan mutta yhteydenpito ulkomaisiin levyyhtiöihin vai? Ulkomaisiin kustantajiin. Kustantajiin. Joo. Et mä, mulla ei ollut vielä levyyhtiökontaktia joo. Silloin, vaan kustantajien kautta, joilta ostettiin oikeuksia Suomen aluetta varten. Mm. Tai jotakin aluetta varten jo. Silloin, kun ollaan ulkomaisen musiikin kanssa tekemisissä. Mm. Ja sitten tosiaan tämä niin kattava tavallaan kontaktipinta sitten luoda myöskin levyyhtiömaailmaan tuottajiin ja taiteilijoihin, joille tätä ohjelmistoa esittelin ja sitten sen mukaan, mikä heidän aikaisemman tuotannon mukaan olisi heille ehkä varsin sopivaakin aineista. Eli sä et ollut niin sit 100-prosenttisesti sidoksissa Fazeriin vaan? Mä olin Fazerin iskelmäkustantamon päällikkö, mutta ykkösoptio ja meidän edustuksia oli Finlevyllä. Mutta sitten tietysti, jos ei sieltä löytynyt sopivaa, niin koko tuottajakenttä ja taiteilijakenttä oli tietysti oli kontaktoitavissa. Okei, eli oliko sulla ikään kuin sitten oma firma siinä vai? Ei, Fazer oli mun varsin työnantaja, vaikka mä istuin Finlevin tiloissa kyllä niin. Jo silloin alkuun. Niin se toimii, että kustantaja on tavallaan, niin se on tietysti se yhtiön puitteissa on oma tulosyksikkönsä, joka sitten oman talon taiteilijan kanssa tekee työtä, mutta myöskin hankkii sitten sitä kontaktia, liiketoimintaa, levytyksiä ja myöskin tulovirtoja joo. Muualta. Niin. Ja ne kontaktit muihin levyyhtiöihin oli siinä sitten kyllä, yksi palanen. Kyllä. Mitenkäs AKT nyt sitten tuli kuvioihin? Se oli AKT aikoinaan, toki tuossa jo Finlevyn haastattelu ja Fazerin haastattelu vaiheessa oli ennakoituissa se, että tolle sektorille voisi olla perustettavissa silloin sellainen asianmukainen työpaikka, missä tämä juristisuus tulisi ykkössijalle. Et se oli sieltä jo kuitenkin horisontissa oleva asia, kun tämä Fazer-päätös syntyi. Ja toki, kun 67 oli perustettu Gramex, ja. Niin siellähän tietysti piti olla yhdistys. Yhdistys jää kuin yhtenä perustajana ja tuottijat, silloin perustaja Elvytuottijat ry, jota tämä Klaus Laagus sitten hoiti advokaattitoimistonsa kautta ja joka toimi sitten jo teki tilastointia, josta... Minkälainen henkilö tämä Laagus oikein oli? Kyllä, hän oli sellainen vanhan linjan advokaatti, voisi sanoa. Ja oliko hänellä musiikkitaustaa? Mä muistan, jotain sillä oli, mutta se oli tämä henkilö, tai hän oli tuttava suojelta Roger Lindberg, joka oli tavallaan se kontaktipinta, mitä kautta se syntyi. Mä hänen lauluosaamista ole päässyt testaamaan. No joo, ei se ole tässä niinkään oleellista, mutta mä tiesin, että tunsiko hän... Kyllähän musiikkialaa varmaan alaa tunsin juuri sen takia, että oli tällainen yleiskulttuurihenkilö myöskin advokaattiuden ohella. Sitä kautta ja sitten näiden henkilösuhteiden kautta niin varmasti oli asioihin perehtyvä. Eli hän oli siinä tämän äänilevytuottajissa? Hän oli äänilevytuottajissa, oli asiamiehenä ja tämä hoiti ikään kuin firmansa kautta sen yhdistyksen asioita. Ei ollut varsinaista toiminnanjohtaja tai muuta vastaavaa positiota.
No sitten nähtiin, että kun tämä tekemisen tarve lisääntyi ja sitä tietysti 73 muusikkolakko, tarve työehtosopimusneuvotteluihin, tarve lainsäädännön kehittämiseen, Gramex-hallinnon kehittämiseen, vaikkapa Rooman sopimuksen ratifiointiin ja niin edelleen, eli tilastoinnin kehittämiseen, niin kasvoja lisääntyi ja myöskin yhteydenpito tietysti sitten kansainväliseen tuottajakenttään, nimenomaan järjestötasolla ja IFPin liittyvät aktiviteetit. Siellähän Roger Lindberg oli IFPin presidentti, että hän oli erittäin arvostettu tyyppi jo sen takia, että hän oli tietysti kaikki nämä merkittävät maailmanmerkit oli hänen tietysti firmassa katalogissa maahantuojina ja edusti niitä, niin että silloin hän oli CEO-tasolle missä tahansa monikanssa yhtiössä välitön ja hyvä kontakti ja erittäin arvostettu asema. Ja silloin lopulta sitten niin kuin tässä parin vuoden valmistelun ja mietiskelyn jälkeen niin 75 sitten päätettiin niin, että äänituottajat vakinaistaa henkilökuntaa ja sitten mut kutsuttiin siihen toiminnanjohtajaksi. Muuttuko yhdistyksen nimi tai jotain? Ei siinä vaiheessa vielä. Ei siinä vaiheessa. Se oli vielä äänituottajat edelleen. Ja silloin lähtökohtaisesti... Miltä susta tuntui, kun sait tämmöisen kutsun? Kyllähän se vastasi ennakko-odotuksia ja tyydytti kovasti. Ja mä jopa valmistelin ruotsinkielisen kiitospuheen valinnasta, koska se oli aika paljon sovia. Kyllä se suomeksi klaarettiin. Motin kabinetissa. Sitten mä aloin puolipäiväisesti tehdä tätä äänituottajien työtä ja sitten jatkoin edelleen kustannuspäällikkönä Fazerilla, kunnes sitten sillä tilanteella sitten mua irrotettiin vähän enemmän sitten tähän ikään kuin lakipuolelle ja Henriksen Raimo tuli sitten kustannuspäälliköksi vastaamaan siitä musiikin tekemisestä. Ja mä sitten olin vähän aikaa konsernin tekijäoikeuslakimiehenä. Mutta pääosin tein silloin näitä äänituottaja-asioita. Ja sitten 80 tapahtui sitten koko päiväistyminen. Muistaakseni se oli. 82 lukee mulla täällä. Okay, joo, varmaan pitää paikkansa. Joo. Sitä Google on. En tiedä, mistä voi ehkä Wikipediasta. Se on sieltä, se on varmaan Wikipediakin otettu. Okei. Okay. Se oli varmaan se on se oikeampi vuosi. Mitäs oli AKT, tai siinä vaiheessa kun sä menit, niin mikä se oli semmoinen ensimmäinen iso tehtävä siinä? Kyllä se oli ensimmäinen iso tehtävä. Oli tietysti tutustua toimialaan, luoda sitten näitä kansainvälisiä, tähän IFPiin nimenomaan suhteet. Ja se oli tietysti nimenomaan tämä työnantajayhteisön edustaminen suhteessa. Suhteessa vaikkapa studiomuusikotyöehtosopimukseen liittyville LTK, silloin Liiketyönantajan keskusliitto ja sitä kautta neuvottelujen pyörittäminen. Sitten oli tilastoinnin kehittäminen ja sitten oli tietysti suhteet teostoon ja erityisesti suhteet Nordisk Copyright Bureauhon, jonka välityksellä neuvoteltiin nämä talleuskorvaussopimukset yhteispohjelmalla tavalla ja sitten kansainvälisen runkosopimuksen pohjalta toki. Sitten oli osallistunut tähän kansainvälisen IFPin työhön, että se oli silloin piratismi jo kovaa vauhtia nousemassa kansainvälisenä ilmiönä. Sellainen anti-piracy committee oli yksi. Eli tämä oli silloin 70-luvulla? Tämä oli 70-luvun, joo, 75, tai 70-luvun loppua jo. Sitten oli taiteilijasopimusten uudistaminen, tämmöinen levitysmallisopimusten tekeminen. Ja tämmöinen yleinen tietysti oikeuskonsultaatio. Ja sitten hyvin nopeassa vaiheessa tietysti jo tiedettiin, että siellä yksityinen kopiointi on viemässä markkinoita hirveätä vauhtia, että lähdettiin tätä yksityisen kopioinnin tuolla ongelmatiikkaa purkamaan sekä kansainvälisesti että kotimaassa. Mitä on tehtävissä sille, että onko se kiellettävissä, millainen kompensaatiojärjestelmä on luotavissa. Sitten alkoi myöskin jo varsin intensiivinen vaihe
tietysti yhteydenpito opetusministeriöön. Siellä oli niin ministeritasolla kuin myöskin virkamiestasolla. Se on Jukka Liedes, joka oli opiskeluaikaisia tuttu. Ja, joo, mä olen jo häntä haastatellutkin tässä. Niin, hänen kanssaan ja sitten Raimo Wikströmin kanssa sitten tämmöistä yleistä edunvalvontaa heti tämä Gramex-organisaatio, missä me oltiin Raimon kanssa myöskin varapuheenjohtajia, niin se vaati kehitystyötä. Paljon kun se musiikkia käyttävä kenttä laajeni tariffipolitiikassa, tuli uusia tarpeita. Toimiston laajennuksiin tuli tarpeita. Ja sitten Rooman konventioon ratifioitiin tähtävä toiminta, joka oli vuosikymmenien pätkä suurin piirtein. No joo, voidaan siitä kohta. Joo, ja päästään siihen. Otetaan tämän tyyppiset asiat, alko täyttää. Hyvin paljon. Itse asiassa tuo Jukka Liedes taisikin sanoa niin, että tekijänoikeuksien lapsuus loppui siinä 70-luvun puolivälissä. Pitää paikkaansa. Millä tavalla se pitää paikkaansa? Kyllä, se, että kun silloin tekninen kehitys vei siihen aika pitkälle, että niin kun se tavaraperusteinen musiikki tai liveperusteinen musiikista nauttiminen tai ostetusta tavarasta nauttiminen, niin kun se päättyi. Tuli muita mahdollisuuksia. Kopiointi, kasetointi. Ja sitten toki sitten tämä joku lainvastainen toiminta myöskin, niin ne kaikki loi uusia tarpeita sitten kun miettiä ratkaisu, että millä tavalla valvotaan, miten hallinnoidaan, millainen säädöspohja on olemassa, jotta voidaan tietty tavoite saavuttaa ja tietty ongelma saada jollain tavalla rajatuksi. Ja nämä oli silloin kaikki yhtä aikaa semmoinen, kun tällaisen myöskin tekijäaikaisen niin kuin bisnismäistyminen ja teknologinen murros, kyllä se oli se avainsana tuossa muutoksessa. Kuulostaa, että oli paljon hommaa. Tuliko teille lisää työntekijöitä? Kyllä, alkuun tehtiin kaksi ja sitten oli parhaimmillaan oli 6 henkeä. Aika pitkälle se oli sitten, tietysti sitä oman työpanosta plus sitten tietysti sen osaamisen asiantuntemuksen käyttämistä, mikä oli kuitenkin levyyhtiössä olemassa, riippuen mikä asia oli milloinkin. Että kyllä tämmöinen nimenomaan sen ammattihenkilöstön myöskin mukanaolo järjestötoimijassa ja osallistuminen niihin talkoisiin, mitä sitten päätettiin tehdä, niin oli tärkeää. Musiikin vientiä lähdettiin myöskin kehittämään, tietysti tämmöinen yhteisiä messuosastoja lähdettiin rakentamaan Midemiä alun perin. Ja pikkuhiljaa sitten tietysti sen mukaan, kun talousresurssit myöskin tämän lainsäädäntöketjun myötä parani, niin sitten etsiä uusia ratkaisuja, myöskin uusia organisaatiomuotoja. Mites mä kun kävin näitä lakimuutoksia läpi, niin mä en vielä tuosta 70-luvulta löytänyt niin kauheasti muutoksia. Oliko sun mielestä siellä, saatiinko niin jollain aikaiseksi? Se mikä siellä aika paljon vaikutti oli ja nimenomaan suomalaisen tässä se ei näe, mutta Suomessa oli voimassa kioskiasetus. Joka rajoitti sitä, että millaisia hyödykkeitä huoltoasemilla saa olla myynnissä. Eli musiikkihan oli aika paljon, ja levybisnes ja levymarkkinat oli hyvin kaupunkiorientoituneita, jo ihan sen kaupan erikoisrakenteen takia. Mutta sitten huoltoasemaketju, kun lähti laajenemaan ja monipuolistumaan tarjonnaltaan, niin levyjä niissä ei saanut myydä, mutta kasettia sai myydä niissä. Koska ne on tavallaan kuin autokäyttöisiä tuotteita. Ja se vaikutti ratkaisesti siihen, että Suomesta tuli erittäin kasettivaltainen maa. Ja myöskin, että se niin musiikkimarkkina levisi maaseudulle. Eikö tätä mikälainen tilanne muissa maissa, Pohjoismaissa sitten? Ei varmaan ollut vastaava ongelma. Ja siellä monesti myöskin, että levysoitin kanta oli sitten niin pitkälle kehittynyt niin kuin näissä vähemmän sotaa kärsineissä maissa. Eli kodin tämmöinen viihdeelektroniikka oli vaikkapa Pohjanmaan tasolla jo ihan eri kantilla 70-luvulle tultaessa, eli siinä vaiheessa kun kasettisoittimet tuli markkinoille 60-luvun lopulla. Tämä on erittäin mielenkiintoinen tieto. Se on ihan musiikkimarkkinan rakenteeseen oleellisesti vaikuttanut tekijä. Miksi ei saanut levyjä myydä?
Se ei ollut tällainen kuin autokelpoinen tuote. Mm-hmm. Et se oli kun se luetteli, että mitä tavaroita huoltoasemilla voi myydä, ja noin kioskityyppisesti. Siellä varmaan joku kaupan omat intressit oli aikanaan johtunut siihen, että oli haluttu myöskin erikoiskaupalle jättää tilaa. Mm. Ja se oli tietysti kioskiasetuksen taustia, mutta tämä oli se, että joku huomasi tämän raun, että tätä kautta musiikki pystytään viemään myöskin maantien varsiin. Mitäs te AKT:ssa tästä ajattelitte? Sehän oli valtava boosti koko markkinakehitykselle. Oliko teillä tarvetta kehittää tätä asetusta? Ei sitä. Siellä tehtiin joitakin ponnistuksia, että myöskin levyt pitäisi olla samassa luokassa. Että kyllähän myöskin on olemassa muutamia levysoittimia, mitkä kestää maanteiden tärinän. en muista muuta, etteikö sitä koskaan, mutta sitten me menettiin merkityksensä. Silloin CD lähti tulemaan sitten 80-luvun alussa, niin toki CD oli jälleen autokäyttökelpoinen, jolloin se, kun tämä levytekninen kehitys poisti tarpeen miettiä tuon sektorin ratkaisuja uusiksi. Aivan. Mutta tuo varmaan eniten vaikutti suomalaisen musiikkimarkkinan kehityksen 70-luvulla. Totta, joo. Mielenkiintoinen. Mutta myöskin teki se, että yksityinen kopiointi muodostui meidän nopeammin ongelmassa kuin missään muualla. Mm. Jolloin se suhteen osuus. Niin, aivan, tämän kasetin. Niin, että se oli se toinen puoli kolikkoa sitten. Että alku oltiin iloisia ja sitten surullisia. Mm. Alkoiko se kasettimaksun kehitteleminen jo 70-luvulla? Se alkoi tuossa vaiheessa, että niin kansainvälistä kuin myöskin kotimaassa, niin 70-luvulta lähti ja lähdettiin jo, että joku ratkaisu pitää löytää. Että tuo yksityisen kopioinnin korvauksettomuus on lain suojaama kohtuuttomuus. Tai lainsäädäntömä kohtuuttomuus laajalle osalle. Niin teollisuutta, tuotantoa, taiteilijoita ja siihen tietysti tekijät ja taiteilijat tuottajat olivat samassa rivissä intresseineensä. Ja se johti tietysti tähän keskusteluun hyvitysmaksuista, jotka sitten Kaarna Suonion ministerikaudella sitten saatiin myöskin menemään eteenpäin, samalta kuin Rooman konventti, joka oli sitten toinen merkittävä avaus. Eli nämä 80-luvun. Joo. 80-luvulle mennään. 70-luvulla ei vielä varsinaisesti. Ei, että tämä pohjantavälä tehtiin, kun 70-luvun loppuun se näiden kummankin eteen. Joo. Et vielä aikoinaan äänityötuottajat julkaisi silloin 100-vuotiaan äänitekeksinnön kunniaksi kirjaisen, missä joo. Sitten. Mulla on se, joo, niin löytyy varmaan täällä. Jossain siitä on jo sitten pieni juttu myöskin, että tämä on aisoja kohtuuttomassa sidoin. Että silloin siitä lähtien sitä lobattiin jo johdonmukaisesti, ja jo ennen sitäkin, mutta silloin se nousi myöskin tähän laajempaan yhteiskuntakeskusteluun. Tulas kohta tuohon loppaamiseen. Kysyisin joo. Vielä, oliko jotain tämmöisiä lakimuutoksia, jotka oli teille pettymyksiä 70-luvulla tai sitten tuossa 80-luvun alkupuolella? Lähinnä niiden viivästyminen, niitä niin kuin pitkittyminen. Mm. Ja Rooman sopimus, sehän jo 61 oli Suomi, niin oli mukana sopimassa siitä. Joo. Ja kuitenkin se ratifiointi meni 23 vuotta. Niin. Ja se oli sitten, ja totta kai päävastuista Yleisradio, joo, joka ei halunnut maksaa ilmaisesta musiikista mitään ja muuta kuin teostolle. Ja osittain tietysti ehkä teostolla saattoi olla hieman niin, ja tekijätahoilla kakunjakaja pelko. Okei, no ehkä tuosta Roomasta muutama sana. Mä olen sitä hieman selvitellyt ja kysellyt ihmisiltä. Tietysti sun näkemys on hauska kuulla. Elikkä, oliko nyt sitten niin, että se Yle oli siellä ainoa niin kuin vastustaja ja koko muu musiikkikenttä oli niin kuin sen Rooman sopimuksen kanssa? Eli tuottajat, eli sehän koski ainoastaan niin taiteilijoita ja tuottajia. Joo, tai esittäjiä. Esittäjiä ja tuottajia. Ja nämä tietysti sekä Muusikkoliitto että AKT-entissä oli, NYT-entissä oli saada se etenemään. Ja kyllä näkyvin vastustus tuli toki tuolta radiosuunnalta, mutta radio siis yleisuunnalta. Niin, joo. Mutta, ja tietysti yksi peruste oli muun muassa se, että se aiheuttaa suomalaisen vakavassa valuuttakriisin. Valuuttapakoa. Se oli silloin vielä semmoinen. Se oli kova vetona olevinaan. Ja kyllä vähän ehkä oli ilmassa myöskin, että se ei ollut niin näkyvästi esillä, mutta tekijät
myöskin osittain olivat huolissaan siitä, että kuinka heidän korvaustasonsa käy. Eli teos on... Jos tulee kaksi uutta teostotahot, jos tulee kaksi uutta interessanttipiiriä sille kakulle, millä he ovat jo istuneet. Aivan. Kuinka voimakkaasti teosto tässä oli ei sitten? Se, ei se kauhean näkyvällä, mutta kyllä se tiedostettiin. Silloin, toki me tehtiin enemmän ja yritettiin saada ymmärrystä tietysti teostolehdistä siihen, että minkä takia tämä on tärkeää. Mutta taas meidän se päätoiminta on tietysti ministeriösuuntaan ja julkisuuteen, millä tavalla, millä perusteella tämä muutos pitäisi viedä ja saada toteutumaan. Jukka Liede sanoi, että tämä oli, niin kuin säkin tuossa sanoit, että 23 vuotta valmisteltiin, mutta se uinui ikään kuin 70-luvulla, mutta sitten se alkoi nousta. Se oli paljon Jukan ansio ja paljon tämän sitten tämän Troikka Wilsonin Raimo, jolla oli vahva sen esittävän taiteen kentässä, myöskin yleensä ammattiyhdistysliikkeessä. Aivan. Ja sitten siellä kolmistaan siinä puurettiin kyllä varsin, suurella intensiteetillä. Oliko teillä? Ja tosi kansainvälinen paine myöskin sitten lähti nousemaan siihen, että totta kai kun eri mailla oli intressi siitä, että Suomi tulee myöskin sen konvention taakse, joka on kuitenkin kulttuurivaltion aika tärkeitä elementtejä. Millaista suojaa saa luova tuotanto, luova tekeminen, esittävä taide. Oliko Troikka keskenään samanmielinen kaikista asioista? Oltiin me tässä suhteessa, joo. Oltiin intressi saada se toimi läpi. Ja siihen liittyy sitten tietysti, kun mietittiin keinoja, niin tietysti silloin syntyi myöskin ajatus siitä, että ja myöskin mikä kansainvälisesti saatiin hyväksytys tuottajaleissa ja taiteilijoissa, oli se, että on tärkeää, että Suomi tulisi mukaan. On myöskin tärkeää, että Suomi tekisi ikään kuin varausta niistä taloudellisista velvoitteista, mitkä konventio mahdollistaa. Ja sitä varten syntyi ajatus siitä, että on tärkeää, että kun saadaan koko tämä konventio etenemään kansainvälisesti ja että voidaan sopia siitä, että ulkomaiset oikeudenhaltijat hyväksyvät se, että se korvausvara, mikä heille kertyy, voidaan käyttää Suomessa tuotannon ja esittävän taiteen kehittämiseen. Ja tähän sitten tuossa teki suuren esittävän tuottajapuolella teki Roger Lindberg nimenomaan ja sitten myöskin hänen sitten salkkupoikanansa. Jossa sitten tämä dokumentaatio hankittiin myöskin virallisesti monikansalta yhtiöltä siitä, että he tällaisen sitoumuksen ovat valmiit antamaan, että se korvausarvo, mikä heille kertyy, niin he hyväksytte, se voidaan täällä käyttää tuotannon edistämiseen. Kuka niitä kävi hakemassa näitä sopimuksia? Mä kävin hakemassa niitä. Mä kävin monikansallisten, että Roger oli sopinut valmiiksi, ja me sitten muotoiltiin IFPin kanssa ne asiakirjat, ja mä kävin sitten nämä konttorit läpi. Pitikö muusikkopuolen ja tehdä sitten, erikseen? Joo, ja sitten muusikkoon oli vastaava, että Wikström Rami teki sitten, hän oli FIMin kansallisen musiikkiunionin hallituksessa mukana, hän sitä kautta sitten hankki vastaavan FIMin lausunnon. Ja sitten kun tämä oli sitten se vahvistava dokumentaatio, millä sitten niitä argumentteja, millä vastaan tätä ratifiointia taisteltiin, niin saatiin todistuksia. Ja saatiin sitten lopulta myöskin ministeri Suonio sitten ymmärtämään ja tekemään esikuntansa kanssa kaiken tarvittavan työt, se saatiin läpi. Mistä syntyi tämä ajatus tai tämä idea, että tämä varaus, että ulkomaiset tuottajat hyväksyvät sen, että korvaukset jää Suomeen? Kyllä se syntyi siitä, että niin kuin nähtiin, että jos se on ainoa keino ikään kuin edistää koko tämän Rooman konvention ratifiointitilannetta, joka oli täysin pysähtynyt oikeastaan samasta syystä, ebuhavastusti sitä henkeä veren kanssa. Oliko sitä muissa maissa tämmöistä? Oli sitä jo aika moni muut Pohjoismaat olisi jo hyväksynyt aikoinaan niin, ja ratifioinnit ja noudattivat sieltä, että kansallinen tuotanto saa suojaa. Tämä ulkomainen tuotanto myöskin kotimaista esittämisestä. Mutta oliko siellä niissä maissa tämä, että ne korvaukset jäävät tämmöisen yleisen hyvän käyttöön? Ei ollut. Että kyllä se oli ihan puhtaa, että meillä oli tilitysperusteisia korvauksia. Koska se on ilmeisesti yleisöstatus sitten suhteessa valtiovaltaan, niin äärettömän kova täällä. Että jouduttiin etsimään tämmöisiä
kiertoteitä ja tavallaan tietyllä tavalla sitten niin konvention perushenkiä romuttavia ratkaisuja. Mutta että Rooman konventiota saatiin yksi ratifiointivaltio lisää, joka oli tärkeä tietysti siinä taas johonkin suuntaan. Mm. Ja sehän lähti kehittämään sitä hyvää vauhtia myöskin muualla. Ja sitten se, että alkuvaiheessa ainakin hyväksyttiin se, että tämä korvausvara jää tänne tuotantokäyttöön. Mm. Niin. Joo. Sanoisitko sä, että te kolme kehititte tämän ajatuksen, että se korvausraha jää tänne Suomeen? Pitkälti joo, kyllä. No. Ja toki se oli Rogelin, joka oli mukana siinä keskustelussa. Niin. Kyllähän on, oli avainrooli myöskin tässä ilmaan suhteessa kansainväliseen keskusteluun. Sehän hyvin no niin, pitkäkantoinen ratkaisu, kuten tiedämme, mutta joo. Hyvin nokkela. Oli se kyllä joo. Et sitten se jossain määrin sitten, kun Suomi liittyy EU:hun ja tuli tämä niin kansallisen diskriminaation eliminointi. Ja silloinhan sitten tuotantopuolella käynnistettiin tilitykset, jossa oli aika nopeasti tietysti yksilön oikeus todennettavissa. Ja samaten tietysti taiteilijan puolesta mukaan, kun eri kansallisvaltioiden sitten nämä omat tilitykset tunnisti vastaavan yksilöllisyyden kuin mikä Gramexissa oli jo syntynyt. Syntyvuosista lähtien ollut käytössä. Niin tiedetään, mitä on soitettu, tiedetään, ketkä on soittamassa, kuka on tuottanut, kelle korvaukset kuuluu, ja sitten vuosikorvauksen suoritetaan sitten vuosikertymä suorite käytön perusteella jokaiselle yksilölle. Ja tämä oli varsin, ei tällä tarkkuilla aika harvassa maassa toimi ylipäänsä tämä koko tilitysjärjestelmä tuolla taiteilijapuolella, tuottajapuolella kylläkin. Teillä sujuu yhteistyö ilmeisen hyvin sitten tekijä- ja esittäjäjärjestö ja sitten ministeriön kanssa. Kyllä, Rooman sopimuksen ja muut. Tuossa 80-luvun. Tämä on selvästi yhteisiä vahvoja tavoitteita ja, se, ja toki myöskin oli erimielisyyksiä, mutta tietysti myöskin henkilökemiithän kehittyy niin hyvin hyväsuuntaiseksi. Mehän ollaan ystäväpiiri edelleenkin täällä. Muistetaan toisiamme syntymäpäivillämme. No niin. Mitäs siinä oli sitten, siellä oli se Yle, mutta mites esimerkiksi maahantuojat tai tämmöiset tahot? Maahantuojat oli nimenomaan, eli silloin kun puhutaan Rooman sopimuksesta, niin silloin silloin radiotaho ja Yle oli ainoa radio siinä vaiheessa. Sen sijaan joku matkailu- ja ravintolalla myöskin jossain määrin totta kai, koska myöskin heille se oli tietysti kustannustekijä, mutta että se oli kuitenkin huomattavasti pienempi ja heikompi vastapelu tuossa suhteessa. Minkälainen? Ketä siellä Ylessä oli esimerkiksi? Anderssonin Matti. Matti Andersson. Se ei enää tarvinnut. Hän yksin. Joo, hän siellä kyllä. Edustiko hän Ylekantaa vai oliko hän Ylessä toispuolisiakin ääniä? Ei ne ainakaan esiin tullut tuossa. Hän käytti totta kai tietysti hallituksen tai muun johdon tukemana. Mutta hän oli se arkkitehti kuitenkin tuossa. Minkälainen neuvottelija hän oikein oli? Mitäs? Mattihan on joo, ihan kova, hyvä neuvottelija, ei mitään. Asiallinen? Joo, semmoinen myöskin, joo, heittelijä, letkauttelija, joo. Mutta on asiallinen joo. No. Argumentit, mitä esittää niin ihan vakaasti. Ei ehkä itsekään usko kaikkiin, mutta no, vakuuttavasti esittää niin ehkä sitten. Ja sekin otetaan. Oliko siellä matkailu- ja ravintola-alan puolella niin kuin tämmöisiä musiikkiin perehtyneitä toimijoita? En muista henkilöitä. Tuleeko vielä joku muu ala mieleen? Ei, no joo. Tämä on ne kaksi suurinta. Kaupan radioalahan tuli sitten vasta 85. Joo, kyllä. Että se ei ollut vielä tuossa kähinnässä mukana. Mua kiinnostaisi. Mutta sitten samaan aikaan, kun samaan lain uudistuksia,
isoon poliittiseen päätökseen liittyy myöskin hyvitysmaksujärjestelmä. No. Ja siellähän se oli tavallaan niin kuin vastaavassa pitkässä valmistelussa ja prosessissa. Ja siellä tietysti elektroniikka-ala ja laitemaahantuojat oli se, joka sitä vastusti. Ne, ketkä sitten, ja nauhamaahantuojat, ne, jotka hyötyivät kasettisoitinkannan ja tyhjäkasettikaupan kehittymisestä. Joo. Ja kyllähän se on lobbauksessa bisnekset on vastakkain. Se oli siellä sitten se ikään kuin se pöydän toisella puolella. Elektroniikan tukkukauppia toiset polttoittaa jo. Ja Ylellä ei ollut siinä asiassa taas mitään ei, niin ei rooli. Sillä tavalla, varmaan toisiaan hieman tukivat, mutta ei sillä tavalla vahvasti, että se ei ole heidän ykkösintressissään. No kuka siellä edusti näitä? Siellä oli Markku vai ne oli kulloinkin puheenjohtaja, mikä oli norjalaisperheen nimi? Staudinger, joo. Staudinger oli jossain vaiheessa puheenjohtaja, oli hyvin vahva äänenkäyttäjä siellä. Ja sitten oli myös Markku Weiner, Weiner, joka sitten ei perusti myöskin levy-yhtiö, mutta jolla oli merkittävä nauhamaahantuonti ja laite elektroniikkamaahantuonti. Niin he olivat näitä sitten elektroniikkakauppiaiden puuhamiehiä, mutta niin aktiivisia kyllä, mutta ei aggressiivisen aktiivisia, niin kuin ehkä mitä Andersenista voitiin sanoa silloin tällä. No, hyvitysmaksu kuitenkin meni ilmeisesti sitten vähän kivuttomammin kuin Rooman sopimus. Niin, se syntyi ongelmana myöhemmin ja saatiin ratkaistuksi lyhyemmässä ajassa. Mutta toki sekin oli 6-7 vuoden ponnistuskin johdonmukaisen työn tulos. Lainsäätäjävineen kääntäminen ei ole kauhean nopeasti. Saada hallituksesta pääesitys ja saada se poliittisesti hyväksytyksi, ne on hitaita prosesseja. Puhutaanpas hieman siitä, tästä yhteistyöstä tai neuvottelusta tai lobbaamisesta päätöksentekijöiden suuntaan. Erityisesti nyt sitten vaikkapa tästä 80-luvulla, mutta voidaan vähän myöhemminkin. Sä mainitsit tuossa Kaarina Suoni, on hänen aikana tapahtui näitä. Joo. Näitä miten päättäjiä lähestyi, miten Suoniota lähestyttiin? Olitteko useinkin hänen kanssaan tekemisissä? Kyllä, me audiessi saatiin silloin, kun aikataulu sopia, kun oikeasti oli jotain uutta asiaa haluttiin esittää. Että se saattoi olla kuukausi ja välillä meni vuosikin välissä. Ja monesti ministerikin vaihtui. Mutta hänen kanssaan, niin toki tämä keskustelu on jatkunut ja hänen ministerikautensa pitkään. Ja hän sitten oli selvästi vahvasti tämmöinen substanssianalyyttinen ihminen ja halusi kuulla argumentit kummaltakin puolelta ja oli myöskin ratkaisuja etsivä ministeri ja rohkea päättiä sillä tavalla. Ja määrätietoisesti sitten, mistä hän asia, minkä hän tunsi oikeutetuksi ja oikeaksi tehdä, niin hän myöskin viesti johdonmukaisesti eteenpäin. Oliko kun näitä argumentteja esitettiin, niin oliko tapana, että siellä kävi aina yksi osapuoli kerrallaan, vai oliko joskus, että oltiin yhdessä? Oltiin me varmaan myös näissä kummassakin asiassa, oltiin joskus delegaation kanssa, monesti me oltiin sitten kaksi ja tietysti virkamiehenä sitten Suonia pyysi aina ykkösvirkamiehensä mukaan. Ja se Jukka oli paikalla, niin se tai joku hänen sitten siitä staabista on se Jukka yleensä itse. Se toimii, että sitä mukaan kun on niin omassa valmistelussa päästään sellaiseen vaiheeseen, että nyt oikeasti on uutta kättä pidempää, tehdään kättä pidempää, tai tarvetta muistuttaa asioista, niin siinä vaiheessa ollaan yhteydessä. Okei, entä oliko mitään tämmöisiä niin seminaareja tai tämmöisiä, jossa olisi ollut sekä, sanotaan nyt sitten, jos Rooman sopimus, niin Yle, tai sitten jos hyvitysmaksu, niin tukkukauppiaat, että siellä olisi ollut eri osapuolia paikalla. Me järjestettiin joitakin itsekin, jossa sitten tosiaan tätä markkinaesittelyä käytiin, ja jossa sitten näitä
tulevaisuuden tavoitteita esitettiin ja myöskin eri osapuolia kuultiin ja annettiin tilaa esittäytyä. Tekijäoikeusyhdistys, joka oli varsin hyvässä myöskin nousuvaiheessa kansainvälisessä yhteydenpidossa pohjoismaisissa tekijäoikeusseminaareissa, niin kyllä näitä niin kuin ajankohtaisia teemoja pidettiin johdonmukaisesti esillä, jossa sitten eri näkökulmia tuli myöskin esille. Mahtaisiko niistä olla jotain dokumentteja tallella? Esimerkiksi tuolla Jyppi Finlandin arkistossa. Siellä varmaan on jotakin. Muistelen, mitä siellä voisi olla. Sitten otetaan just nämä tekijät. Tehtiinkö raportteja näistä seminaareista? Lähinnä noita ei sanottuja seminaarin julkaisuja ei varmaan tehty. Tietysti omia puheenvuoroja siellä varmasti on. Ja sitten on tietysti tekijänsä yhdistyksellä näiden tämän kansalliseen näihin pohjoismaisen yhteistyössä liittyviä 5-vuotisseminaarien yhteydenotoja. Ja sitten ALAJ, joka on tämmöinen kansainvälinen Association Littéraire, mikä artisti. ALAJ. Okei. Se on ikään kuin tekijäoikeusmaailman kansainvälinen aatteellinen yhteisö, tutkijayhteisö, joka pitää vuosittain konferenssia, seminaaria eri puolilla maailmaa. Ja heillä on, he tekevät jokaisesta seminaarista laajan niin puheenvuorojulkaisun. Niin nämä on sitten, ja sitten tietysti on VIPO-järjestö aika johdonmukaisesti kansainvälisiä konferensseja, Expert Committee-konferensseja. 90-luvulla nimenomaan, jolloin tätä tarve myöskin tämän oikean lainsäädäntö harmonisointiin myöskin kansainvälinen konventio tasolla niin vahvasti esille. Ei vähiten digitaalisen agendan takia, mutta muutenkin ja piratismin takia, että se oli tämmöisiä suuria johtavia teemoja. Niin ne on vahvasti argumentti ja julkaistuna myöskin. Okay. Eli sekä ALAJ:n julkaisu että VIPOn julkaisu seminaarista. Niistä on siellä tekijäoikeuksien kirjaston. Joo, siellä on kävin. Siellä on varmaan kaikki, mitä on julkaistu. Mites Suonion ohella ketä muita tämmöisiä keskeisiä päättäjiä, poliitikkoja oli 70- ja 80-luvulla, joita piti tai nähtiin tärkeäksi, että lähestytään? Kyllä totta kai se oli niin kuin kulttuuriministerit, kauppi- ja teollisuusministerit. Pekka, se oli yhteyksiä eri vaiheessa varsin paljonkin. Sitten myöskin valtiovarainministeri tai sitten puolueiden puheenjohtajat. Et sitten oli Niinistö tai Kataisen oli vuorollaan sitten listalla. Ja sittenhän toki sit, viime vaiheessa myöskin pääministeri istui perinteisesti suojaa. Ja siinä vaiheessa, kun tuli EU-orientoidus, tämä niin kuin valmistelu. Ja varsinkin tämä viimeisin suoja-aikadirektiivikin, niin se oli hyvin pitkä, se on pääministerin kautta tapahtuvaa. Siinä vaiheessa Vanhasen kautta tapahtuvaa. Ja hänen päätöksiinsä vaikuttamista. Sä olit yksi johtavia lobbausasiantuntijoita, voiko näin sanoa? Kyllä, oli tuottajapuolta kyllä. Joo. Oliko teillä tuottajapuolella muita lobbaajia? Eli sitten kyllä meillä oli 9 hengen hallitus RKT:ssä. Ei kun 7 hengen hallitus. Ja jossa kaikki nämä levyyhtiö- ja toimitusjohtajat olivat mukana. Et silloin pidettiin 10-12 kokousta vuodessa, jolloin mä hyvin tarkkaan pidit heidän kartalla siitä, että mitä on viriämässä tai mitä tarvitaan olemassa. Ja sitten kun heistä sitten sopivia kokoonpanoja tai yhtäisiä henkilöitä eri tapaamisiin, riippuen, mitä painoarvoa ja mitä asiantuntijoista haluttiin käyttää. Kyllä myöskin se kentän oma voima oli ja koko se asiantuntijuus, mikä sitä kautta oli saatavissa. Eli kun tuottajataho meni ministeri Juttuselle, niin harvoin menit yksin, vaan sulla oli... Mä olin monesti sitten joku toimitusjohtaja mukana, lähinnä se monesti RKT-hallituksen puheenjohtaja sitten. Joo. Joka oli sitten kuitenkin ehkä aina intensiivisemmin vihkeytyi myöskin siihen agendaan, mitä oltiin tekemässä. Mm-hmm. Ja sitten jos selitetään tietysti henkilötuttuuksien kautta, että kyllä me sitten suojaassa oli paljon sitten yhteistyötä myöskin taiteilijoiden kanssa, totta kai yhteinen intressi. Ja silloin vaikkapa Lauri Tähkä oli aktiivisesti mukana jossain keskustelussa ja vaikuttamassa Vanhasen
kepulaisuuteen. Ja Katihina lopulta oli se, mikä niin kuin aasinselän katkaisi. Millä tavalla? Niin Kati oli sitten viimeisessä palaverissa, jossa sitten vanhanen ilmoitti, että okei, että Suomi luopuu vastustamista suoja-aikadirektiiviä EU:ssa. Aha. Ja se lähti siitä, että Katri istui vanhaisen vieressä, ikään kuin vanhanen pöydän päässä, ja Kati hänestä vasemmalle, mä seurannan ja katsoin, että herra pääministeri, puhutte minun oikeuksistani tuohon sävyyn. Haluatteko itse, että työnne romuttuu siinä vaiheessa, kun täytätte? Joo, 50 vuotta kulunut jostakin. Tämä oli joskus, no siitä on ehkä 10 vuotta. Niin, sitä luokkaa se vuosi pari ennen kuin sitten direktiivi hyväksyttiin. Mm. Suomi oli pitkä ainoa, joka sitä vastusti sitten. Miten silloin 70, 80, sanotaan nyt vielä 90-luvullakin, miten poliitikot ymmärsi musiikkikulttuurin erityislaatuisuutta? Siihen lähinnä niin tietysti kyllä he kuunteli ymmärryksellä. Ja toki me tietysti kontaktoitiin sellaisia henkilöitä, jotka sitten, joiden uskottiin olevan kuitenkin lähempänä sitä intressipiiriä, mitä me edustamme. Aivan. Kyllä se on tietysti henkilövalintojen kautta myöskin. Mm. Puolueita lähestyttiin kukin tahollamme. Sitten toki sitten Musiikkiliitto teki paljon AY-liikkeen kautta, SAK:n kautta myöskin. Ihalainen oli vahvasti orientoitunut myöskin asioiden kehittämiseen. Ja silloin osa noista uudistuksista on tietysti paljon myöskin sitä kautta menneitä. Toki sitten oltiin valiokunnassa kuultavana, josta oltiin jo sitten oli lakiesitys hallitukselta ja valiokuntakuuleminen, niin toki siellä yritettiin sitten vakuuttaa kaikki, ketkä paikalla valiokunnassa olivat. Ja totta kai sivistysvaliokunnan puheenjohtaja oli sellainen keskeinen henkilö. Liikenne- ja viestintävaliokunnan puheenjohtaja oli keskeinen henkilö. Joissain tapauksissa oikeusministeri, Ed Brax, ja sitten tämä Johannes Koskinen, ketä se olikin. Tietysti sitten myöskin henkilökohtaisia tuttuja, tai jo osin aiemminkin tuttuja, niin oli sitten tärkeää tuolla kuin luottokontaktia, jossa sitten myöskin mietittiin, että jos näin, niin mitä sitten, jos näin, niin mitä sitten. Oliko sulla jotain tämmöisiä retorisia keinoja, millä sä lähestyit näitä poliitikkoja, jotain semmoista niin kuin sun omaa juttua? Ei. Mua ehkä tämmöinen rooli ehkä helpotti se, että olin sitten tietysti musiikin kautta tätä niin kuin uskottava puhumaan asiasta. Totta, sulla pitkä kokemus niin, sekä muusikkoina niin, että se, että silloin se ei ollut vain ulkoa opittua, vaan sydän asiaa. Mites oliko olemassa tämmöistä, kuinka vahvana jakoa, ajattelen nyt 80-lukua erityisesti, viihdemusiikki ja taidemusiikki noissa kuvioissa? Ei se lainsäädäntötasolla noussut minusta esiin, että kyllä se on enempi apurahapolitiikassa ja muualla sitten, mutta siihen me ei saa tavallaan osallistuttu. No kun me tavallaan tultiin sitten apurahaorganisaatioksi ESEKin myötä 80-luvulla, ei apuraha, vaan tuotantotukiorganisaatioksi, niin siinä vaiheessa toki sitten pidettiin huolta siitä, että musiikin moniarvoisuus on ykkösasia ilman, että ketään suositaan. Ja että niin kuin sitä toimivaa kenttää, joka sillä sektorilla toimii, niin että sille annetaan mahdollisuuksia sen mukaan, kun mikä nähdään niin kuin markkinalähtöisesti hyväksi. No markkinoillahan tietysti joku taidemusiikki ei pärjännyt, vaan että kyllähän se oli sitten viihde, populaarimusiikkia, mitenköhän mä nyt tämän kysymyksen muotoilisin. Ehkä me helpotaan sen verran, että osa esikin toimijassa. Täällä oli tietysti aikoinaan Finlandian labeli, Fatsella oli tietysti toinen esiratsu ja tärkeä. Ja nähtiin tärkeäksi, että myöskin sen tyyppisen tekemisen, missä on kuitenkin vähälevikkisempää musiikkia, on sitten taidemusiikkia, klassista musiikkia, nykymusiikkia, tiettyä jatsia, tietyn suunnan kansanmusiikkia. Hengellistä musiikkia, joka koettiin vähälevikin jokin noissa massamarkkinoissa sillä tavalla
merkittäviä, että myöskin siltä osin, kun ne hakemuksia tulee myöskin, tuetaan. Ei niin, että meillä on joku armoitettu kvootti koko jaettavasta rahavarasta, vaan sen mukaan, kun tarpeita näyttää olevan ja kun tasollisesti perusteltuja hankkeita. Et kyllä se, tietysti siihen laatuun haluttiin kiinnittää huomiota sillä asiantuntemuksella, mikä sitten näissä tukipäätöksiä valmistelevissa lautakunnissa oli käytettävissä. Onko kahvia? Kiitos. Kun tämä kyseessä, oltiinko me silloin jo AKT, niin ei ollut, että ääni- ja kuvataidetuotteet perustettiin jostain siinä tai muutettiin nimi ja sama yhdistys jatkoi. Kun alkoi tulla tietysti musiikkivideot ja liikkuvaa kuvaa sieltävä musiikkituotanto. Eli musiikkivideot alun perin ja promootioväline ja sitten tietysti merkittävänä ohjelmalähtönä myöskin TV-toiminnalle. Ja siellä nähtiin sitten tarpeita tietysti. Ja samalla tavalla tietysti kotivideoala kehittyi voimakkaasti. Heillä ei ollut omaa organisaatiota. Samalla tavalla kuin IFPI teki kansainvälisesti aikoinaan, että heillä oli myöskin tämä kotivideoala tuli IFPIin toimintaan mukaan. Ja samalla tavalla AKT:ssä niin me perustimme erillinen videojaosto, jossa oli sitten tämä kotielokuva-ala, mutta myöskin musiikkivideoala oli mukana. 10 vuotta eli rinnakkain, kunnes sitten tietysti elokuva-ala katsoi, että pääosin levytuotteissa toimiva taho ei ole heidän edunvalvojansa. Aha, elokuva-ala perusti oma. Ja sitten perustettiin nimenomaan kotivideopuolelle, perustettiin sitten tuonne International Video Federation, jossa oli sanotaan mukana siinä, että aikoinaan kun edustimme Suomessa kotivideoalaa, niin olin sitten myöskin IFPin videotoiminnoissa mukana. Ja sitten sen IFPin se on se pääjohtaja, Jan Tomasin kanssa, me sitten neuvoteltiin elokuva-alan kanssa tämän uusi järjestelmän ratkaisu tämän IYFn perustamisesta. Ja sitä kautta sitten me istuin muutama vuotta myöskin kansallisessa hallituksessa. Joo. No, kysyn siitä vielä vähän tuossa myöhemmin. Tuli mieleen, katsotaanpas, oliko täällä jotain. No, tätä on siis aika lailla tutkittukin näistä kaupallisten radioasemien tulosta tai lain lakimuutoksesta 80-luvun puolivälissä. Oliko siinä AKT:lla tai musiikkituottajilla mitään roolia tai näkemystä? Erityisesti se näkemys, että kun Roomassa on ratifioitu, niin se tulee uusi musiikki laajasti käyttävä asiakaskunta. Ja tietysti lähinnä Gramexin kautta lähtökohta oli se, että aikaa saadaan asianmukaiset sopimukset ja neuvottelut. Me oltiin tietysti intensiivisesti Gramexin hallinnon lenkkinä mukana siinä valmistelussa, millä tariffipolitiikkaa luotiin, millä uusia sopimuksia oltiin kehittämässä. Ja myöskin törmättiin siihen vaikeuteen, että maksuhaluttomuutta oli enemmän kuin maksuhalukkuutta. Niin. Ja siellä oli sitten tietysti oma nahinansa tämä rottasota, joka jossain määrin Juice ja Leski sitten muut perusti aikoinaan sitten tuonne Rotat-liikkeen, joka lähti siitä, että he haluavat, että heidän musiikki soi mahdollisimman paljon ilmaiseen kaupallisista radioista. Tavallaan lähti kaupallisten radioiden kätyriksi ja vastustamaan sitä kehitystä, että Gravex-sopimuksia syntyisi ja että korvaukset maksettaisiin. Siellä kesti sitten eri radioasemilla aika eri lähtökohtia, että osa hoiti kunniallisesti hommansa ja osa kieltäytyi johdonmukaisesti sopimusta ja maksamasta. Ja esimerkiksi Radio City Helsingissä oli pitkään ihan pattitilanteessa. Siihen päästi Merimaalisen puheenjohtajana siellä hallituksessa. Oli Merimaan kanssa osakuntaajalta tuttu, että lopulta pystyttiin sitten Merimaan kanssa ikään kuin avaamaan toi solmu ja yhteistyössä. Että
saatiin se rahaliike lähtemään liikenteeseen. Hmm. Puhutko sä nyt, että oliko Gramex vai AKT? Mä olin sanonut, se oli Gramex-asia, mutta AKT, mä olin sanonut Gramexin edustajana sen neuvottelussa mukana, missä tää Merimaan kanssa Luonnonperinnön toimistossa sitten päätettiin, että nyt vihottelu pitää loppua, että saadaan asia normalisoitumaan. Joo. Korvaukset liikenteessä. Sittenhän se syntyi tietysti monien oikeusprosessien sarja lähinnä korvaustasosta. Mikä on korvausperuste, joka pitää maksaa. Ja jos se tietysti myöskin Yleisradio, jolla oli minuuttitarifi, yksi minuuttitarifi koko maata kohti, niin kun heidän toiminnassa myöskin alueellisesti on musiikin käytön kannalta, niin se lähti tietysti omaa retin, ja se oli sen vuosikymmenien prosessisarja sitten Gramexissa. Ja Gramexin osin kaupallisten radioiden tai sitten myöskin Yleisradion välillä. Ja no se on nyt sitten onneksi, tilannehan muuttui ratkaisesti tariffipolitiikassa ja Gramexin epäilylliseen suuntaan. Mutta tämä joka tapauksessa se on sitten ollut tariffirauha vallinnut tässä vaiheessa. Menikö sun työajasta AKT:n toiminnanjohtajana paljonkin tähän radioasiaan 80? Silloin, kyllä, kun kyllä. Silloin, niin kuin sanoin, kun silloin kun palaa, niin sitä sammutetaan. se oli sillä periaatteella. Taikka se, että ja painopisteellä painettu sen mukaan, että mitä asiaa, niin on mikä pitää nyt ratkaista, että kai saada hoidetuksi jollain tavalla. Mutta myöskin sitten se, että mihin tähdätään 5 vuoden päästä, mitä tehdään sen eteen tässä vaiheessa. Mites piratismihan nousi kysymyksiksi 70-luvulla. Niin kyllä. Oliko siinä Suomessa jotain tämmöisiä lainsäädäntöjä, johon te halusitte puuttua? No siellä oli ensinnäkin, tai yksi lähtökohta oli tietysti se, että kun se lähti kehittymään, nimenomaan kaupallisena ja kansainvälisenä ilmiönä, niin se on yksi lähtökohta oli se, että kun se tekijäoikeusrikkomus oli lievä rikkomus, niin se ei mahdollistunut kotietsintä lupaa. Rangaistussäännösten puitteissa. Ja taas kotietsintälupa oli taas välttämättä, jotta ylipäätään saatiin tutkinta käyntiin. Ja se oli semmoinen yksi vaihe, että missä tekijäoikeuslain sitten tämä rikostatusta lähdettiin rangaistusasteikolla muuttamaan, jolloin mahdollistui myöskin se, että pistetään kotietsintälupa saada ja takavarikointisäännöstä voimaan. Se syntyi, mä en mitään vuosia muista, mutta joka tapauksessa se oli semmoinen ensimmäisen vaiheen muutos. No sitten tuli suoja-ajan pidentäminen oli yksi, kun äänitien suojelle yksi 25 vuotta, talvenpyys vuodesta. Niin se oli tietysti jo 20-luvulle tultaessa, niin oli äärettömän lyhyt suojaamaan sitä osaa tuotannosta, mikä vielä oli kaupallista. Levy ei mennyt enää rikki niin helpolla, kun se putosi lattialle, ja sitä voitiin muutenkin käyttää. Niin jos saatiin sitten ensimmäinen suoja-ajan pidentäminen, niin saatiin 50 vuoteen, joka oli myöskin Gramexin kannalta tärkeä etappi, mutta myöskin sitten yhdenlaan piratismin valvonnan kannalta tärkeä etappi. Joo, sehän oli silloin... Mä en muista, se oli 1991, joo, tuli se eli se oli, sillä saatiin niin petratuksi tilannetta, mutta sitten alkoi tietysti tämä Euroopan rajojen murruttua ja Viron auettua. Venäjän liikenteen muututtua, niin tuli tämä matkalaukupiratismi, tuli tavallaan ykköseksi, ei enää kaupan ja piratismi. Nimenomaan levymarkkinoilla. Sitä vastaan sitten, kun lähtökohta oli se, että maahantuonti levitettäväksi on kiellettyä, mutta maahantuonti yksityiseen käyttöön ei ollut kielletty, myöskään laittomalle tuotolle. Sitten lopulta siihen saatiin 2000-luvun alussa sitten vasta muutos, jossa myöskin matkalaukupiratismiin päästiin puuttumaan. 2005 vai 2000. Mikä, onko se joku tullilaki vai joku? Ei, kun ihan tekemyslain muuten, että piraattituotteen maahantuonti myöskin yksityiskunnan, jos se tuodaan, jos henkilö tietää, että on syytä epäillä, ettei ja niin edelleen. Eli sitä kautta saatiin matkalaukkupiratismiin ja tähän niin holtittomaan Venäjä ja Viipurimarkkina ja Tallinnan mustamäkituontiin saatiin lääke. Tosin kiusaisen myöhään jälleen.
Niin. Että siinä tota, kuitenkin varmaan... Se vanheni se tavallaan... Niin, koska... kun markkinat muuttui myöskin, niin. Että sen jälkeen tuli tota, niin nettipiratismi. Niin, niin joo, aivan. Oliko noissa tullilaissa mitään semmoista? Sieltä ei, tullilaista ei musta ei saatu apua. Se mikä oli tietysti tärkeä, että luotiin tulliin vahva yhteistyö. Nimenomaan tämän niin kansanpiratismin ja nimenomaan kaupallisen piratismin valvomiseksi. Luotiin sitten tullin kanssa vahva yhteistyö ja tällainen informaatioverkosto siitä, että millä tunnuksilla mistä maasta niin riskipirattituotteita on tulla, mitkä on ne tunnistamisen mekanismit. Ja siellä oli paljon yhteistä koulutusta, yhteistä niin tavoitteiden tekemistä ja se saatiin toimimaan erittäin komeasti. Ja Erling silloin tuli valtuuksen pääjohtajalle ja sitten hänen staabinsa niin oli hyvin vahvasti niin tämän sektorin tukena. Siellähän ei niinkään ollut tällainen kuin fiskaalista verotuksesta intressiä niinkään, vaan nimenomaan tällainen laillisuusvalvonta. Ja se työ on jatkunut. Anssi Kartilat ja Esko Hirvoset, ketä siellä olivat siellä tullivalvontakehityspuolella töissä mukaan, ne ovat hyvin perehtyneitä, osaavia myöskin tunnustettuja ammattilaisia tällä sektorilla. Mutta en muista, että se olisi tullilainsäädäntö, että sellainen olisi vaatinut jotain muutoksia. Entä kilpailulainsäädäntö? Se on vähän iso asia. Se on iso asia. Ei niinkään, joitakin keisiä tehtiin niin kuin vilpillisestä ja esimerkiksi siitä, että tämmöinen looks like, tämä tämmöinen ikään kuin toisen nimellä ratsastaminen ja tämmöinen nimenomaan kilpa tehtiin joku Elvis-laulu ja Sang by se ja se, tämmöistä harhaanjohtavaa markkinointia, niin se oli mekanismina olemassa, johon puututtiin tai jota kautta puututtiin tiettyyn epälojaaliin kilpailumarkkinoille. Mutta ei niin päin, että siellä olisi kuluttajasuoja, siellä ei sitä koettu. Lähinnä kotivideon puolella oli kuluttajaviranomaisten kanssa oli yhteistyötä satalla, että kun kasetti oli taipumus hävitä tai jäädä tai tuhoutua, niin millainen mekanismi, tai sitten vuokrakasettia käytettiin, tai myyntikasettia vuokraukseen, niin siellä oli tämmöistä tietoyhteistyötä ja myöskin tämmöistä kompensaatioyhteistyötä Liquidsin putikin kanssa. Vaikuttiko teidän tuottajapuolen juttuihin millään tavalla esimerkiksi ravintola- tai alkoholilainsäädännön muutos, tai siis anniskelun vapautuminen ja tämmöiset? Enemmän live-markkinoihin varmaan. Niin, sitä kautta tietysti niin kuin musiikin läsnäolo on arjessa. Ja keikkatilanteen ja sitä kautta myöskin markkinointikanavana tuomalla musiikkia tutuksi yleisön, jotka ostivat tästä muutenkin kuin ruskeet. Entäs sitten äänitteiden tai DJ tai äänitteiden soittaminen ravintoloissa tämmöinen, niin oliko se, niin kuin, se luvanvaraisuus ja tämmöiset, niin oliko se teidän intresseissä yhtä? Ei se vähentänyt siihen meidän aikana, että se oli tavallaan, kun silloin ei ollut elottamattia, niilutaan limittiä tai muita vaatioita. Okei. Tässä tuli mainittuakin kaksi semmoista isoa asiaa, joita on hyvin hankalaa lähteä purkamaan, ja mä luulen, että tämän yhden kuukauden projektissa mä en sitä lähteä purkamaan, mutta EU ja digitalisaatio, niin EU, Suomi kun liittyy jäsenyys 95, prosessihan alkoi jo silloin heti 1991 ja aiemminkin, niin miten EU muutti EKT:n tehtäviä? Se toi siihen kuvaan mukaan tietysti yhteydenpidot MEPPEihin ja Strasbourgin vierailu, Brysselin vierailu. Meillä oli sitten IFPillä oli oma konttori, lobbauskonttori Brysselissä. Aha. Oma henkilökunta siellä, joka sitten tietysti piti meidät sitten kansalliset edustajat ajan tasaa siitä, että missä pöydissä mitäkin kuhisee tällä hetkellä. Ja toki se oli sitähän kautta sitten hyvin vahvasti saatiin tukea myöskin ja
selkärankaa sitten kansallisen lainsäädäntötarpeiden tasoista välttämättömyyksiä. Mm. Silloin, että kyllä se toi, paitsi se on tämän kotimaisen yhteydenpidon esivaiheessa virkamiestasolla ja ministeritasolla, mutta myös erityisesti sitten direktiivitasolla suhteessa meppeihin. Kyllä meillä oli varsin intensiivistä yhteydenpitoa meppeihin ja järjestettiin vuoden tai kahden vuoden välein Strasbourgissa yleensä tapaamisia, koska silloin ne on kaikki samassa kaupungissa paikalla. Joo. Ja sitten ennäköisiä esittelytilaisuuksia, että se oli sellainen IFPI-dinneri tarjoltiin, jossa oli sitten, sitä ennen oli tietysti, meillä oli kokouksia meidän omien meppien kanssa. Ja sitten oli tämän yhteinen illanvietto, missä oli sitten hyvää musiikkia. Mm. Tuut Stiilemans muun muassa oli hauska tapaaminen. Mm. Siellä sitten tietysti jatkettiin näiden keskusmeppien kanssa. Milloin se oli sitten Matikainen kanssa, taikka milloin Miksi erilaista se loppaaminen verrattuna niin kuin siihen, mitä täällä Suoni on ja muiden kohdalla? Samanlaista, että niin kuin sama argumentaatio, että suppeimmassa puitteissa, niin kuin lyhyemmän määrän puitteissa, koska ne on niin kuin koko ajan menossa johonkin nepit. Ei erittä Korholla, joo, oli Takkula, oli paljon väärystä harvemmin, mutta yhtä koko eskatronaa nähtiin se. Esko Seppänen oli erittäin hyvä meppinä. Joo. Ja hyvä kuuleva korva ja ymmärtävä korva. Olikin joskus Esko Seppäsen porukan vieraana siellä tutustumassa toimintaan. Ja Soini oli erittäin hyvä. Joo, oli erittäin hyvä. Vastaanottavainen Sassi. Niin sillä tavalla niin kuin koko se toisen suunnan ja tietysti sitten niin kuin tarpeen ollaan varsin niin kuin perehtyä siihen keskusteluun, mitä EU:ssa käydään. Hmm. Että kyllä se toisaalta ihan uuden tavallaan, kun olette substanssilähdesuunnan ja tarpeen olla kuulolla, että mitä sieltä on julkaistu, mitä keskusteluja käydään. Siinä me saatiin hyvää raporttia ja myöskin. Mikä oli sen IFPin loppauskonttori? Oliko siellä henkilökuntaa? Oli siellä, 5-6 henkeä oli töissä. Oliko suomalaisia koskaan? Ei siellä, ei. Toi oli itse asiassa täältä oli Dekanti Lauri jossain vaiheessa, joka nyt on sitten kansainvälisen IFPin varapresidentti, tai niin kuin hoitaa sitä legal policy ja licensing litigation puolta. Myöskin mun seuraaja Actis oli vähän aikaa. Mm. Ja myöskin viimeksi oli Prokopien toimistosta juristiharjoittelu ja myöskin siellä puoli vuotta oli sitten ikään kuin apprenticeina siellä IFPin konttorissa. Sitä on nyt supistettu, mutta joka tapauksessa. Tosiaan EU vielä sen verran, että EU:ssa on tapas erittäin vahvaa, että tekijänoikeuksien kehitys. Just siihen olikin. Ja silloin niin se painopiste oli hyvin keskeisesti siellä. Ja sieltä niin tietysti digitalisaatio ja kaikki ne siihen liittyminen asioineen, ihan kuin liiketoiminta avaamisineen, suojautumisen luvatonta käyttöä vastaan ja muut vastaus, niin ne oli vähän eri agendoilla, mutta kuitenkin kaikki elintärkeitä asioita bisneksen tulevaisuuden kannalta. Ja sitten suoja-aika oli yksi merkittävä. Ja nyt sitten tietysti vähemmän koskee tietysti EKT:tä nyt tämä collective licensing -direktiivi, mutta joka jossain määrin voi vaikuttaa kansainvälisesti myöskin tämän tietysti teoston ja Gramexin asiakaskantaan. No, EU:n piirissä niin kaikki tuntuu, mikä musiikkiin tulee, niin liittyvä jotenkin immateriaalioikeuksiin ja tekijänoikeuksiin. Onko mitään muuta aluetta, missä? Siellä on se, mistä on käynyt, tietysti on liikevaihtoverotuskeskustelu, VAT-keskustelu, jossa on pitkään tavoitteellut se, että äänitteettäisiin hyväksyä myöskin niin, kulttuuriaineistoksi kirjojen tavoin. Ja milloin tämä alkoi? Tämä on ollut pitkään, että Ranskassa se on ollut toteutettuna.
Ja sitä on sitten, mekin tehtiin aikoinaan 90-luvulla 2000-luvun alkupuolella paljon Ranskan suurlähetystön kanssa yhteistyötä siitä, että niin kuin sitä osaamista ja millä tämä asia vietiin Ranskassa läpi, pystytään hyödyntämään täällä ja saada asia etenemään, mutta se, siitä ei koskaan tullut riittävän valmista, että se on kuitenkin valtion kanssa on pienistäkin rahoista kiinnostunut. Ja se on näki, että se on jotenkin kaupallinen commodity kuin kulttuuriaineisto. Että nyt sitten nähtäväksi jää, niin kun tietysti sähköinen kauppa on myöskin lehdistölle täyttä vattia, niin muuttuuko tilanne jossain vaiheessa. Ja siellä on ollut sitten tänne Euroopan tietty VAT-direktiivi numero 6, joka sitten edellyttää, se mahdollistaa, tai siellä pitäisi muuttaa niin, että niin lainsäädäntöaineistossa ja kulttuuriaineistossa hyväksytään myöskin äänitteet, mikä siitä on puuttunut siitä listauksesta. Ja silloin se kansanlainsäädäntö vetoo siihen, että tämä vaatisi yhtymisen päätöksen koko EU:lta ja sille ei nähty mahdollisuuksia, jolloin se sitten on vuosien työstä huolimatta sitten se on kuistunut kokoon. Onko ollut muita tämmöisiä veroluonteisia lakeja tai säädöksiä, direktiivi, siis joko Suomen tasolla tai sitten? Ei, verotushan on kansallista lainsäädäntöä myöskin EU-lähtökohdissa. Aikanaanhan oli, kun huvivero poistui, niin huvivero, se oli suuri, mutta se taas, alvi tuli tilalle. Tuli tilalle ja vaikka livemarkkinoihin enemmän kuin lähdevero. Ei sillä tavalla dramaattisesti vaikuttanut, että täällä on kuitenkin esimerkiksi kansainvälinen tuotanto niin on toimii täällä lisäksi sopimusten tai sitten tytäryhtiöiden kautta, sitä kautta muuta kuin livemarkkinoita ehkä vaikuttanut. No joo, arvonlisävero tuli siis 94, mutta joo se oli liikevaihtovero sitä ennen. Ja se on täysimääräisesti. Jossain vaiheessa, niin. Joskus jo sen verran tehtiin, että tuli yhteistyötä, tullilainsäädössä pyrittiin siihen, että tämmöinen musiikin harmaa tuonti, joka oli samalla myöskin dumppausmyyntiä, että siihen pystyttiin silloin tällä tullilainsäädön kautta puuttumaan. Ja siinä tehtiin aika paljon laskelmia, että ja silloin joku esimerkiksi Anttila oli silloin vielä puhtaasti halva maahantuonti ja tämmöinen kuin kilotavaran maahantuoja musiikissa. Sitten mihin sitä kehittyi niin kuin ykköslaatuluokan musiikkivähittäiskauppaketju. Siinä yritettiin sitä dumppaussäännöstön kautta pystyä sitten saada tulli puuttumaan tämmöiden lähinnä cut-out-tuontiin jenkeistä, joka oli sitten jo tuotannosta poistettu ja tuotteita myytiin sitten säkkihinnalla. Mutta siihen tullia ei saatu mukaan. Se oli semmoinen ainoa tullin suuntaan tapahtuva muu kuin tämmöinen oikeuksien valvontaan liittyvä ponnistus. No jos tämä lasketaan mukaan ja sitten vielä toi alvi-asia, niin onko ollut jotain muita semmoisia vähän niin kuin sanoisiko pettymyksiä tai juttuja, joita ei sitten saatukaan läpi? Tuleeko mieleen jotain semmoisia? Se on yleishaitta ollut se, että ne ongelmat, missä tällainen kuin musiikki on ollut törmäyskurssilla ykkösenä ja nopeimmin kärsinyt, niin on sitten vaikka piratismi, luvaton maahantuonti ja luvaton välittäminen verkossa. Niin siltä asia, kun niihin on sitten ratkaisuja saatu, niin monesti se väliaika, se ongelman syntymisen ja sitten ratkaisun saamisen välillä on lainsäädännöllisesti pitkä, jolloin sitten myöskin ehtii syntyä jo kokonaan niin kuin uusia kulutustottumuksia tai jo markkinamuutoksia. Ja silloin, kun akuuttiin ongelmaan, ei saada niin kuin aktuellia ratkaisua. Voisiko sanoa, että juuri musiikin alalla tämä niin kuin näyttäytyy kaikkein selkeimmin, että lainsäädäntö tulee perässä? Kyllä, ja se on voimakkaimmin se vaikutti nyt tähän digitalisaation murrokseen, jossa tietysti lähtökohta oli se, että mekin nähtiin, että
digitalisaatio tulee, se muuttaa musiikkimarkkinoita. Ja lähdettiin kehittämään ja luomaan tuonne, että sinne pitää saada joku mekanismi, millä pystytään puuttumaan siihen sisältöjen vapaaseen jaettavuuteen, joka siellä on olemassa. Ja tietysti myöskin yritys... Muistaaksä milloin? 90-luvun? Vuosituhannen vaihteessa. Joo. 90-luvun lopulla se jo käynnistyi ja sitten he 2000 perustettiin sitten jopa 2001 teema.fm Elisan kanssa ikään kuin yhteisenä sähkökauppaprojektina digikaupalla, mutta se sitten tukehtui omaan mahdottomuuteensa ja aika paljon siihen, että silloinhan oli vielä tämä laajakaistus lähti vasta kehittymään. Ja taas musiikki oli nopeasti siirrettävää tietoa pakattuna. Jolloin sitten taas operaattorit näki se, että heillä on intressiä kehittää laillista kauppaa, heillä on intressiä mahdollisimman nopeasti kehittää yhteiskunnallisesti myöskin kehittää ikään kuin laajakaistaisuutta. Ja siellä laajakaistaisuuden kehittämisessä niin musiikki oli varmaan se ykköspromoottori, millä kuluttajat innostuivat siihen, että haluaa saada biisin nopeammin, tätä elokuvan nopeammin, tätä TV-ohjelman nopeammin. Ja totta kai sitten taas tähän muuhun digitaalisen informaation käyttöön, niin tekstihän menee aika paljon sutjakkaammin kuin ääni, niin. Jolloin koko tämä yhteiskunnan ja digitaalisen kehitystä on usein semmoinen voimakkaan veturin musiikin luvattomasta ladattavuudesta. Ja silloin se toi tietysti lisävoimia vastustamaan sellainen kehitystä, jolla voitaisiin nopeasti puuttua siihen, että joku luvattomasti jakaa verkossa musiikkia. Se syntyi sitten aikanaan kyllä, että hyvät pystyttiin saamaan operaattori tilapäisesti katkaisemaan yhteisön, joka luvattomasti levitetään. Mutta että siihen meni se 6-7 vuotta tuohon ekstra aikaa. Ja joka oli aika ratkaiseva sitten siinä suhteessa, että miten pitkälle musiikkimarkkinat lahosi. Ennen kuin sitten on pikkuhiljaa sitä digikaupan kautta on saavutettu sitten suurien volyymien kautta sitten sama sitä liikevaihtotasoa, millä ollaan joskus liikuttu. Jenkeissä tehtiin nämä lainsäädäntöratkaisut siinä vaiheessa, kun me jo esitettiin, eli vuosituhannen vaihteessa. Esimerkiksi Napsterin oikeudenkäynnit ja muut vastaavat. Niin se myöskin todella se, että siellä pystyttiin puuttumaan siihen, että laillinen kautta pääsi oikeasti kehittymään. Tuossa me jäätiin tavallaan kuin tästä säädäntäkitkasta johtuen, niin valitettavan pitkälle jälkijunaan. Onneksi on pystytty kuromaan käsittääkseni, mutta että siinä on paljon nopeamman kehityksen paikka. Mites, no mä joudun varmaan tässä jättää, tai mä varmaan rajaan tämän mun oman tutkimukseni tuohon digitalisaation läpimurtoon, joka siis oli tuossa vuosituhannen vaihteessa. Mutta Suomessahan ensimmäiset nettisivut ilmestyi jo 94-95. Ja tämä varmaan AKT:ssä huomattiin, niin oliko se uhka vai mahdollisuus? Kyllä se nähtiin mahdollisuutena että enemmän. Että kyllä se nähtiin, että se on, kun se on myöskin suora markkinointi ja kontaktikanava yleisöön. Me sillä tavalla nähtiin, että se on kehitys, mikä tulee ja mihin pitää mennä mukaan, mutta myöskin, että... Miten te reagoitte siinä vai? Muistatko tuommoista yhtä? Se oli aika pientä ja vähäpätöistä siinä vaiheessa. Mutta kyllä siitä jotain keskustelua. Joo, keskustelua oli varmaan ja lähinnä siellä oli kai sitten aika paljon siihen, että millä tavalla käytetäänkö siellä luvattomasti myös musiikkivideoita, että se oli aika paljon ikään kuin sisältölähtöisesti ja luvattomaan käyttöön liittyvä. Ei niinkään, että tämä on kauhistus, ei tämmöistä saa olla ilmiö. Vähän semmoittia julkilausumia muistaa, että siellä lähtökohta oli se, että se, jos ja kun se tulee, niin siinä pitää olla valmiudetta. Niin sen takia sitä operaattoriyhteistyötä myöskin Elisan kanssa. Ja lähdettiin rakentelemaan valmistelemaan, että millä tavalla päästään itse siihen markkinaan myöskin kotimaisivoinnin mukaan. Vielä on muutama kysymys tuossa, jos jaksat. Kyllä. Okei. Toi IFPI mua jäi vähän mietityttämään, tai no... Lähinnä se, että sähän olit siinä tosi pitkään niin kuin mukana hallituksessa, eikö niin? 82-2010 on mulla täällä tämmöinen tieto. Joo. Minkälainen rooli sulla siinä oikein eli, oli? Mä en ollut IFPin hallituksessa, mutta olin IFPin toiminnassa mukana kyllä. Et siellä oli
siellä oli erilaisia komiteoita, että siellä tota, että mä olin IFPin IFPin valtuustaja esimerkiksi Suomi ja siellä valtuustossa. Tota, oli se suomalainen äänitorvi, se on tässä ikään kuin siinä ykköspäättäjä foorumilla. Joo. Ja, tota, ja hallitus oli sitten se operatiivinen tavalla, niin kuin, toki tai myöskin strateginen yksikkö, mutta tämä niin kuin, laajempi substanssikeskustelu käytiin aina sitten valtuustoon siinä kanssilissa. Ja sen jäsen mä olin. Mutta sitten se oli myöskin komiteoita, että siellä oli tota, tärkeintä oli tämä antipiracy komite, joka siellä oli, oli tota, yhtenä. Sitten oli tämmöinen PR ja communication komite, missä tilaston tietovaihtoa kehittiin. Että mä olin siinä pitkään mukana. Sitten Tommi Kyyrä tuli sitten siinä vaiheessa, kun hän sitten AKT:ssa enemmän keskittyi siihen. Ja sitten oli, oli tota, Performance Rights Committee, PRC, joka oli sitten Gramex-oikeuksia ja tuon niin Gramex-hallintoja ja yleensä oikeushallintoja ja litikointia pohtiva foorumi, lisenssiointikysymyksiä liittyvä foorumi, käsittelevä foorumi. Mm. Ja se oli, siinä oli aika pitkään se vaihe, että suuret tuottajamaat, erityisesti jenkit, he oli tavallaan niin kuin, että radion promotion välillä, eikä tota, niin, että se olisi jonkunlainen tulolähde. Mm. Ja sen takia niin IFPissä siinä vaiheessa, kun se oli tietysti ykköspuhe, tuli monikansalla yhtiöllä, josta osa ei ollut tippakaan kiinnostunut jostain syystä näistä pienistä radiorahoista suhteessa muuhun markkinarahaan. Mm. Ja sen takia se oli jossain vaiheessa tämä Performance Rights Committee on näivettymässä, että olisi vaan mitään, kannattaa sitä pitää koolla. Ja me oltiin sitten tanskalaisten kanssa oltiin, ja suomalaiset oltiin sitten, oltiin ne, että ei hitto viekö, että nähkää maailman tulevaisuus, että se, että tätä ei saa pysäyttää, vaan pikemminkin kehittää. Siihen liittyy myöskin tämä Rooman konventioon liittyvä keskustelu. Ja, tota, ja se, sitä eli tämä tapahtui sitten 80-luvun puolta väliä suurin piirtein. No, sitten se saatiin uudelleen aktivoiduksi varsin, varsin vahvasti. Ja, tota, ja usko siihen, että tätä pitää viedä eteenpäin. Ja sitten aika nopeasti jenkin tuli sitten jo mukaan siihen. Tota, ja huomasi, että hitto viekö Sound Exchangeille on paikka. Eli, there's money to be cast. Eikä niin kuin tämmöinen paper. Tai että niin kuin Peijola ja muut vastaavat. Maksataan rahaa radiolle siitä, että soittaa meidän musiikkia. Niin se oli kuin kolikko käynti kokonaan myöskin jenkeissä. Ja se oli, ja se on edelleenkin niitä keskeisimpiä ydintoimintia. Sitten meillä oli tämmöinen Euro Directors Committee, joka EU-jäsenmaiden johtajat pidettiin yhteyttä 20 vuodessa vähintäänkin. Jossa, tota, jossa käytiin sen tänne nämä EU-pohjaisia asioita lävitse. Mites IFPI kokoontuiko se Suomessa koskaan? Meillä oli council meeting, oli täällä oli kertaalleen 84, se olisi ollut, mitä me isännöitiin silloin täällä. Ja sitten oli, oli tota, myöskin näitä komiteokokouksia pidettiin täällä. Antipaarisi komiteat ja sitten eurodirektorikomiteat ja sitten myöskin kertaan tämmöinen executive committee, joka oli tämmöinen ykkösjohtajien palaveri sitä kautta. Niin oltiin siinä, oltiin aktiivisessa kansallisessa vuorovaikutuksessa mukana. Okei, joo. Mites tota... Ja sitten pohjoismainen yhteistyö oli varsin toistuvaa. Että IFPin piirissä vai? IFPin piirissä, joo. Sekä IFPin että sitten Gramexien piirissä, mutta IFPin piirissä myöskin omalla agendalla me näemme pari kertaa vuodessa toistimme pääkaupungeissa. Se on, se oli myöskin, siellä oli tyypillistä aika paljon se, että siellä oli hyvin samat henkilöt, olivat oli pitkään keskinäisessä yhteyksiä, niin kuin se henkilöverkko oli varsin tuonne tiivis ja muuttumatonkin. Huomasin, kun tein tota, tai olin mukana tuossa Muusikkojen liiton historiikin kirjoittamisessa ja käsittelin siinä kansainvälisiä kysymyksiä, niin sielläkin oli tämä tyypillistä, että porukka oli innokkaasti mukana vuosikymmenestä toiseen. Kyllä.
hyvin pitkäaikaista se toiminta. Mulla on tuossa tuommoinen hankala kysymys, toi vähän huonosti muotoiltu toi kohta, onko sullakin siinä se kohta kyllä, että niin kuin tämmöinen yleisarvio siitä, että mitä vaikutuksia RKT:n ajamilla asioilla on ollut musiikin tuotantoon, levitykseen ja kokemiseen. Et osaatko sä sanoa niin kuin yleisesti ottaen, minkälaista, sanotaan näin, minkälainen olisi maailma ilman RKT:tä? Olisiko se erilainen? Tai musiikkimaailma. Minusta jonkun olisi mennyt tehdä ne työt, mitkä on tehty. Ja musta on luonnollista, että musiikissa on se vastuutahot selvästi ovat nimenomaan siellä ne, jotka musiikkia uuden luonnin pohjana ovat tekijät, esittävät taiteet ja tuottajat. Se koneisto, mikä niin tällä resurssoi, että musiikkia syntyy, joka levittää, markkinoi sitä, tekee työtä musiikkia, esittää sitä ja luo sen sisältöä. Minusta tämä niin kolmiyhteys on välttämätön koko musiikkikulttuurin kannalta. Et sitten on toki en vähän live-markkinat ovat oma tärkeä foorumiinsa, mutta että live-markkinat monesti vasta ikään kuin lanseeraa ja käyttää sitä, mikä on jo olemassa, eikä niinkään synnytä uutta. No, joitakin isoista tietysti tuotetaan kantaesityksiä, mutta tämmöistä tilauspohjasta esityskäyttöä pelkästään luotaan musiikkia hirveän vähän ja vaan rajoitella yleisölle. Ja tuotantoalla on tiedostanut tänne, että se ei ole vain oma intressi, vaan se on kokonaisuus, jonka hyvinvointia yhdessä ylläpitää. Ja silloin niissä ratkaisuissa, mitä tuossa vuosikymmenen saatossa on syntynyt, niin se oli kuitenkin ykkösteemana, että pystyä ylläpitämään monimuotoinen ja myöskin riittävä kansallinen kulttuuri bisneksessä. Ja silloin kertomaan siitä mahdollisimman laajalle yleisölle, tekemään sitä tuotantoa sisältöä tutuksi, luomaan sille kysyntää ja luomaan sille resursseja olla esillä. Ja sitten löytää se kuulijansa ja maksava yleisönsä myöskin. Aivan. Siinä on tuommoinen hankala jatkokysymys. Tuleeko mieleen mitään esimerkkejä siitä, että nämä teidän aikaansaamat lakimuutokset olisi vaikuttaneet itse musiikkiin, niin kuin musiikin sisältöihin? Kyllä mä näen, että noi 80-luvun ratkaisut ja siihen liittyen Rooman sopimus ratifiointiin ja sitten tämä hyvitysmaksujärjestelmään liittyvät ratkaisut, jossa syntyi sitten esittävä koko luovan sävetäteen itse luotu rahastopääoma sisällön kehittämiseen ja tuotannon monipuolistamiseen varsin hyvällä talousresurssilla, niin on ollut ihan merkittävä boosti sille, että meillä on erittäin vahva kotimainen musiikki edelleen. Se on moniarvoinen, se on monimuotoinen. Aivan. Mä enemmän ollaan kyllä kaasua painettu kuin jarrua tuolla. Se oli hyvin ilmasta. Meillä on edelleen pitkän ketjun länsimaissa vahva kotimaismusiikkiasema. Aivan, se on totta. Ja myöskin se, että vaikka levyyhtiön omistuksessa on paljon kansainvälisyyttä, niin monikansallisten yhtiöiden on merkittävä markkina-asema, niin yhtä huomattavaa on tietysti se, että he ovat erittäin tärkeä myöskin kotimainen tuotantovoima. Ei kannusta vaan sitä oman kansallisen katalogisen markkinoiden levittäjä. Tuleeko sulle jotain muita lakeja tai asetuksia mieleen tämän listan ulkopuolelta? Me ollaan kyllä, sä oot jo niitä itse asiassa luetellut. No, se on se muutamia tullut jo. Joo. Huvien ulkoa, no sitten on toi. No tail, joo, on tärkeä.
Toki AKT:stä vastusti aikoinaan omista syistensä. Ai, mikäs? Eli siinähän oli tota, Tellihän sillä tavalla tota vastustettiin, että silloinhan tehdään lyhytaikaisia työsuhteita, koska laki koskevat tiettyjä toimialoja. Vanha laki. Niin. Ja sitten, tota, niin, sitten jossain oli sitten prosessia siitä, että keskustelua siitä, että kun studion muusikot oli kuitenkin varsin tommonen harvalukuinen ja paljon työpäiviä tekevä työkunta 80-luvulla vielä, 70-80-luvulla, niin tota, silloin lähinnä kysymys tuli Tellin sovellettavuudesta ja se meni vakuutusoikeuskeisiin. Silloin oli kysymys siitä, että kuinka monta, ja kun siihen piti olla, että työsuhde pitää olla vähintään 30 päivää voimassa vanhan lain mukaan, ennen kuin se on työsuhde Tellin mukaan. Ja sitten kysymys siitä, että jos sama muusikko käy saman työnantajan palveluksessa useamman kerran kuukaudessa, niin millainen työkertojen määrä potentiaalisesti muodostaa lain sovellettavuuden kannalta jo tavallaan vakituisen työsuhteen ja kelkelpoisuuden. Ja siinä tuli sitä rajaa etsittiin tässä vakuutusoikeusprosessissa. Ja siellä onko se 4-5 keikkaan päädyttiin sitten per kuukausi. No sehän johti sitten lopulta siihen, että huomattiin, että tuo alue, missä sosiaaliturvaa pitää kehittää, ja työsuhdeturvaa myöskin muusikoille. Ja tota, siis kuitenkin on aito työsuhde nimenomaan studiomuusikoon töissä. Ja no se sitten johti siihen, että tuli tämä taidallakin sitten. Säädettiin niin näiden vakuutusoikeuspäätösten jälkeen. No AKT-roolit, sen koin puutu siitä, että me oltiin aina siinä vakuutusoikeusasiassa, oltiin sitten, esitettiin omia kantojamme tästä ja omia tilastoja siitä, että millaisia tota, henkilömääriä mahdollisesti tämä lainsäädäntö näin sovellettuna, tai päätös näin sovellettuna koskisi. Joo, pari lyhyttä kysymystä tässä vielä. No sähän olet muusikko ja lakimies niin, ja nähnyt tätä kenttää nyt sitten jo 60-luvulta lähtien, niin miten on lakimiesten maine muuttunut tässä ajassa musiikkikulttuurissa? Kyllä, tota... On hyvä meidän huono maine jollakin niin, mielellä. Niin, no joo. Ei, kyllähän, tota, et kyllähän tolla, musiikin monikäyttöisyys ja yleensä kun sisältö ja luovan tekemisen monikäyttöisyys nykymiljöissä ja tälle, kun oman edunvalvonnan tarve myöskin ja ymmärtäminen siitä, että mikä merkitys tietyllä sopimuksella on olemassa. Ja sopimusten tärkeys on korostunut suhteessa omiin oikeuksiin. Ja se on tietysti tuonut tota noin, tarpeen myöskin ymmärtää ja tietää, että mistä sopii ja myöskin lakimies käyttää kummallekin puolelle. Ja siinä on sitten näköisiä, tietysti, että ei pelkästään sen takia, että pystytään riitelemään, kun riidan tarvi on, että lakimies on tähän, vaan nimenomaan, että lakimies on yhä enemmän tämmöinen kuin semmoista sopimustoiminnan taustoissa toimiva ja tämmöinen mahdollisimman tervepohjaista sopimistoimintaa kehittävä instituutio. Kyllähän tota, jossain Jenkeissä isolla markkinoilla suuri osa manageri, levyyhtiö, musiikkimista on lakimiesvetoista tällä hetkellä. Ei pelkästään vaan, että pyytään apua, vaan siellä on semmoista niin omistajuuksia. Aivan. Ja kyllähän tota, nimenomaan korostaa, että niin laillisen osaamisen tärkeys koko sisältötuotannossa niin on parhaiten kaikkia parttia palveleva toiminto. Ei niin, että vedetään yhteen suuntaan, vaan ymmärretään se, mitä ollaan tekemässä. No mitä sä sitten ajattelisit, mikä sun niin kun oma tämmöinen suurin henkilökohtainen saavutus tällä alueella, mistä me ollaan nyt keskusteltu? Mistä sä oot erityisen ylpeä?
Kyllä mä oon tästä kokonaisuudesta. Aha, niin. No joo, se on hyvä vastaus. Joo. En mä sillä osaa, että tavallaan kuin jokainen askel tuossa lainsäädäntöpolullakin ja tuossa yhteisessä tekemisessä, niin sieltä kun siellä tuloksia saavutettu, niin se on ollut tärkeä sillä hetkellä ja ykkössaavutus ja tärkeä sillä hetkellä. Ja ratkaisut on kuitenkin meidän lainsäädännön kautta yleensä, ne on myöskin kauaskantoisia pitkävaikutteisia. Vähän semmoista joku lyhytaikaista lottovoittoa sieltä löydä. Pitkäjänteinen. Johdonmukaisen tekemisen maaliin tuloja enemmänkin. Musiikissa ehkä jo merkittävin on se, että on monessa mukana. Ja yksittäisiä voittia, no joo, interviisu voitto Suomessa ja Taiskan biisin pääsi Yamaha-kilpailuihin säveltiä. No joo, niin. Jos miettii, mitä tekisi toisin, niin Niin, sehän onkin. Minusta on tämä ammattilaiset on ollut mahdollisuuksia, mitkä on pystynyt hyödyntämään ja käyttämään ja nauttimaan, eikä niin päin, että niin johdonmukaisesti vaan, niin kuin, että ton mä haluan. Ja, ei niin, että tuuli olisi kuljettanut, mutta että niin kuin, tämä on tärkeää on se, että niin johdonmukaisesti niin kuin, näkemällä taaksepäin on myöskin katsonut johdonmukaisesti eteenpäin ja pystynyt arvioinut sitä, että mihin pitäisi luoda valmiuksia ja mitä pitäisi ja mikä on se keino saavuttaa se ja sitä kautta sitten tehdä työtä sen eteen. Joo, hyvä. Yksi ihan sen mielenkiintoisen tapaus oli se, että se mä totean vielä tähän digitalisaatioon ja nämä alun perin siihen, että millä tavalla pystytään puuttumaan luvattomaan jakeluun verkossa. Ja siellä jossain vaiheessa oli lähtökohta se, että osa ministeriöistä oli varmoja siitä, että nykyiset esitutkinta- ja prosessinormistot pystyvät, niin niille pystytään saamaan tieto operaattorilta, että kuka on lähteen takana ja luottoman jakelun takana. Ja sitten hävitti jo käräjäoikeudessa yksi keisi, ettei saatu sellaista päätöstä, kun oltaisiin tarvittu, jotta oltaisiin saatu laittoman lähteen tietoavatuksia. Pystyttiin sopimaan sitten aikana. Tuija Brax oli lakivaliokunnan puheenjohtaja silloin ja Johannes Koskinen oli oikeusministeri. Hyvä, että voidaanko lähteä siitä, että estetään lakimuutos varten edelleenkin kerrottiin sekä Koskiselle että Braxille. Meillä on prosessi vireillä tällä hetkellä oikeudessa, semmoisessa hovioikeudet, että jos hovioikeus vielä katsoo, että tämä yleisprosessuinen keino on käytettävissä, niin lähdetäänkö silloin siitä, että hyvä, että hallitus antaa esityksen, että luodaan sinne erityisnormi, jolla niin pystytään, se on se, kun se lähti avaamaan. Ja niin ne kävi sitten, että ne hävittiin sen hovioikeudessa, että lainmuutosesitys koski seltajalta. Lakivaliokunta puolsi sitä ja asia saatiin sillä hyvää kuntoa. Häviöstä syntyi voitto. Joo, kyllä. ei pelaamista, vaan niin kuin väittelijän vastaväittelijän tavaa niin kuin, yhteensovittamista. Niin, vähän kompromissia. Kompromissia. Niin, joo. Mulla ei oikeastaan tässä muuta kysymyksiä. Mä olisin vaan kiinnostunut tietämään, että tiedätkö jotain hyviä lähteitä, joihin mun kannattaisi perehtyä. Esimerkiksi teidän jotain asiakirjoja tai onko AKT:stä kirjoitettu jotain historiikkia tai löytyisikö joku hyvä haastateltava tai tämmöinen. Meistä on yhdistyksellä on sellainen julkaisusarja, missä on musiikkidigia ja sitä digia ja musiikkia. Siinä on aika pitkä artikkeli, että samoja asioita. Sitten on AKT
onko se sitten 50 vuotta mitä, niin siitä on semmoinen LP-muotoinen kirjanomassa, ja se on tuolla musiikkituottajien konttorista saa varmaan sellassa. Okei. Okay. Siinä on, tota, on näitä pohdintoja sitten vähän eri suilla enemmänkin. Mites tota, nyt en varmaan tässä pilottivaiheessa ehdi perehtyä esimerkiksi AKT:n toimintakertomuksiin, hallituksen pöytäkirjoihin, mutta jos hanke syvenee, niin onko mahdollista, mitä luulet? Kyllä se on mahdollista. Niin, joo, joo. Kyllä tiettyjen joo. eettisten sääntöjen joo, puitteissa tietenkin. Mm. Kyllä se varmaan mahdollista. Mm. Joo, kyllä tallella käsittääkseni. No, niitähän voi vaikka lahjoittaa joo. tänne esimerkiksi, jos tota, täällähän niitä huolehdittaisi sitten. Joo. Sitten, joo. Jep, no tuleeko sulle vielä jotain? Jotain asiaa mieleen. Mä aamuista herään ja sitten lisätietoja. Lisätietoja. Tuohon kaupallisen radiossa liittyy semmoinen, mitä oli AKT, oli siellä, että kun tämä maksublokki tavallaan oli vielä päällään, niin silloin tehtiin semmoinen, siitä puhuttiin taiturien kanssa ja myöskin tuottajien kanssa, tehtiin semmoinen lähtökohta, että kun levyyhtiöt hän palvelee toimittajia vapaakappalejakelulla. Ja sitten läksi ultatuotantoon. Me lähdettiin siitä, että me tehtiin aikoinaan mustalista radioista, jotka eivät suorita Gramex-korvauksia. Ja tota, joka sitten oli jo avoimesti kerrottu, että ja ilmoitettiin myös radioissa, että toimintamme levyyhtiöt suostuivat toimittamaan ainoastaan tota, niin näytejakelua ainoastaan radioille, jotka myöskin raaputtavat meidän selkäämme. Mm. Niin, niin. Se jossain määrin sitten varmaan keskustelua avasi myöskin sitten tähän suuntaan, että se on myöskin radioasema, kaupallisen radioasemien vakiintuminen niin, ja myöskin maksuliikenne sitten saatiin käyntiin. Mm. Ei se varmaan se ykköstrikkeri ollut, mutta että joka tapauksessa niin kiusa, se on pienikin kiusa. Sitä se edunvalvonta. Sitä se on, joo. Bernin sopimuksahan ei ole paljonkaan tuotantolaan liittyviä vaikutuksia. Ei ole, ei se. Se on ehkä vähän turha tässä jossa muutenkin. Että se Rooma on se niin kuin ykkönen. Ja sitten tietysti sillä tavalla, että kun tuli 95 niin tuli nämä Bernin konventtio ja Rooman konvention lisäpöytäkirjat. Bipon, niin se on semmoinen, siinähän tavalla luotiin digitaalinen agenda. Etkö ne, sanoiko se 95? Silloin joo. luotiin digitaali agenda pohjaa ja tota, nimenomaan lisäpöytäkirjoilla. Ei itse, mutta jollain oli konventioarvo silloin ja se oli myöskin se linja. Mitä kautta jenki tekee, niin sitten omassa lainsäädännössään, jossa, jonka tuloksena sitten tuli tämä puuttuminen myöskin luvattomaan jakeluun 90-luvun lopulla. Mm. Jenkit muistivat sen 98 teki sen, mikä meillä oli 2005 vasta. Että siinä on 7 vuoden vapaa matkustajaoikeus. Ja siinähän Suomella oli erittäin se oli vieläksi Jukka, joka sen mallilain valmisteli ja tällaisen kansainvälisen junalun teki. Siihen liittyi mielenkiintoinen matka. Me oltiin, oli pitkään niin epävarma, kun Kiina oli tulossa pikkuhiljaa myöskin maailmankartalle mukaan, myöskin tekijäoikeusasioissa muutakin kuin, muutakin kuin piratismi lähtee. Ja se oli sitten, kun tätä VIPO-valmistelua tehtiin, niin silloin sellainen National Copyright Association, tai hallinto, Copyright Administration, joka oli Kiinan valtion teosta tavallaan, niin kutsui sitten, lieneksi Jukka oli delegaatiossa kanssa siellä, ja me tuli 4 henkeä mukana siinä, niin mukana hän delegaatiossa viikko sitten oltiin kiinalaisten näiden vastuutahojen kanssa tekemisessä ministeritaholta eteenpäin, ja silloin syntyi tietoisuus siitä, että Kiina on mukana niissä harmonisointihankkeissa, mitä VIPOssa oli vireillä, joka tietysti erittäin tärkeä avaus silloin.
mun Jukkasen tota juoksi koko maailmanlaajuisesti ja kirjoitti ne tekstit pohjatyöksi, niin se, tota, sitä prosessia sain hyvin intensiivisesti myöskin seurata läheltä. Joo, mä tuosta liede tuosta en tainnut hänen kanssaan, mutta Piposta tuli kyllä juttua aika paljon. Jukka Hanssoni on tota, ollut erittäin keskeinen henkilö Vipon kopyraat valmistelussa. Ja oli jopa ehdolla Vipon pääjohtajaksi, mutta sitten tota, yhtäkkiä Hollanti lipäsi, että ilmeisesti siellä diplomatia käytti sitten kyseenalaisia keinoja.